Mun nimi on Mika Ilomäki ja olen Suurtusliiton toimitusjohtajana ja pidän tässä johdannon aiheeseen ja muutamat avaussanat tähän karttavebinaariin liittyen. Ja meitä on tänne ilmoittautunut vähän yli 130, eli aivan mahtava määrä ja tosi hienoa, että tämmöinen nyt ensimmäistä kertaa järjestetään ja on hyvä osanottomäärä. Meillä on täällä liiton toimistolla 3 henkeä paikan päällä ja mun vieressä istuu tässä meidän varapuheenjohtaja Urpo Väänänen, jonka ansiosta tämä pitkälti onkin tämä tilaisuuden liikkeelle pano, että UPI sai tämän idean tuossa kesällä, että näitä pitää lähteä systemaattisesti viemään eteenpäin. Ja liiton tapahtumapäällikkö Palmin Petteri on täällä myös sitten, heiluttelee kättä siellä kolmantena henkilönä paikan päällä. Että me kolmikko ollaan täältä käsin ja Jokelaisen Pasi liiton karttavastaava on etäyhteydellä Kajaanista. Sekä terve sitten, kaikille. Juu, sieltä löytyy ja Tiitiäisen Pasi ja Lepistön Mikko ovat sitten omista paikoistaan Porvoosta ja Hauhon suunnalta pitävät omat alustuksensa. Muutama sana liiton uudesta strategiasta, joka liittovaltuusto hyväksyi 1,5 viikkoa sitten. Ei tässä syvällisesti käydä tätä läpi, mutta muutamia avainkohtia täältä mielelläni nostan tällekin väelle esiin. Meillä on visiona se, että me olemme suunnistuksessa kansainvälisesti menestyvä suunnistusmaa, jossa yhä useampi suunnistaa. Ja uusi strategia pohjautuu käytännössä 4 isommalle kokonaisuudelle. Ensimmäinen on se, että olosuhteet ja osaaminen, ne mahdollistaa meidän menestyksen tulevaisuudessa. Sitten toisena osatekijänä on, tapahtumat ovat monipuolisia. Kolmantena on se, että meillä on suunnistajia 75 000. Ja neljäntenä ja viimeisenä on se, että ja ollaan maaliympyrässä, olemme paras suunnistusmaa. Eli näistä elementeistä meidän strategia koostuu. Ja ensimmäisenä osa-alueena tässä meidän strategiassa on olosuhteet ja osaaminen takaa menestyksen. Ja siitä haluan teille näyttää nyt lyhyesti, että on 3 pääkohtaa. On seurojen tukeminen meillä, sitten on toimintatavat ja rakenteet, ja suunnistuslajina toimii vastuullisesti. Ja kuten tuossa näette tuon punaisen nuolen kohdalla, niin siinä on kirjattu meidän uuteen strategiaan, että kuntien karttarahat moninkertaistuvat yhdessä seurojen kanssa tehtävällä yhteistyöllä. Eli tämä on niin kuin hyvin korkealle priorisoitu meidän liiton toiminnassa, ja liittovaltuusto on tämän nyt hyväksynyt. Eli tämä on niin kuin ihan selkeä keskeinen tavoite meillä tulevaisuuteen, että karttarahat saadaan kasvuun kunnissa. Ja tarkoitus on, että tätä materiaalia ja yhteistyötä lähdetään tästä illasta alkaen eteenpäin viemään. Täällä on nyt erilaisia toimenpiteitä ja tavoitteita, en niitä nyt tarkemmin käy läpi, mutta ne on sitten saatavissa jälkikäteenkin, tämä meidän strategia. Toinen osa-alue 4 oli nämä monipuoliset tapahtumat, johon meillä on tällä hetkellä hyviä ideoita myös ensi vuoteen, ja on tulossa uusia hyviä avauksia. Ja kolmantena on tosiaan suunnistajan lukumäärä. Tavoitellaan, että meillä on 75 000 suunnistajaa, ja tämä on sillä tavalla erittäin tärkeä tavoite meidän toiminnassa, että vaikka suunnistusta harrastaa tällä hetkellä noin 5-60 000 suunnistajaa, niin niistä ainoastaan alle 10 000 on rekisteröityneitä harrastajia. Eli meidän täytyisi löytää nämä kadoksissa olevat 80%, jotta saadaan myös tulevaisuudessa tuolta opetuskulttuuriministeriön suunnasta meille riittävää yleisavustusta ja myös kartta-avustusta. Ja neljäntenä ja viimeisenä osa-alueena tässä uudessa strategiassa on se, että olemme paras huippusuunnistusmaa, ja tästä me voidaan olla ainoastaan tekemällä yhdessä asioita, eli sekä liiton resurssit että seurojen resurssit, kun lasketaan yhteen, niin silloin meillä on hyvät edellytykset päästä siihen lopputulokseen, että ollaan paras huippusuunnistusmaa muun muassa Kuopion MM-kisoissa 2025. Tämä ehkä ihan lyhykäisesti meidän strategiasta. Ja sitten tähän johdantoon liittyy itselleni vielä pieni avaus tästä karttarahan historiasta, joka varmasti kiinnostaa iso osa osallistujiakin ja
varmaan näistä teistä kuulijoista on paljon asiantuntemusta näihinkin asioihin liittyen. Eli meillä opetusministeriö on jakanut vuodesta 1971 karttamäärärahaa Suomen suunnistusliitolle. Me ei sitä muistettu tai tiedetty itsekään, että milloin tämä ensimmäisen kerran on jaettu, mutta löytyi tuolta vanhoista toimintakertomuksista tällainen päivämäärä vuodesta 1971. Ja kun nyt tässä sitten laskettiin tänään näitä vuosia yhteen, niin tajuttiin, että tänä vuonnahan jaetaan karttarahaa 50. kerran. Eli meillä on siinä mielessä juhlavuosi tässä kyseessä. Ja meinasi lipsahtaa ohitte, mutta hyvä on, että tuli esiin. Ja opetusministeriö antoi alun perin tätä karttarahaa suunnistusta harrastaville liitoille. Se oli 72 vuonna se oli 50 000 markkaa ja sitten se oli 70 000 markkaa, 80 000 markkaa ja näin edelleen. Ja esimerkiksi vuonna 76, kun se oli 90 000 markkaa, niin se on nykyrahan arvossa noin 67 000 euroa, eli sillä tasolla sitä lähdettiin liikkeelle. Ja karttaraha oli hyvin poliittisesti määritelty, eli sitä jaettiin tasaisesti 3-4 eri liitolle, oli suunnistusliitto ja työväen urheiluliitto, FSO ja alkuvuosina oli vielä toinen työväen urheilun kansallinen järjestö, TUK, joka sitten sulautui myöhemmin Tulliin. Ja näillä kaikilla liitoilla oli oma edustuksensa, kun näitä karttarahoja jaettiin seuroille. Sitten alun perin liitolla oli 70-luvulla karttavaliokunta, ja sitten siellä oli erikseen kartan täydennys, karttatekninen jaosto, koordinointijaosto ja rahoitusjaosto, eli aika monta tämmöistä osatekijää siellä sitten oli. Ja vasta 90-luvulla tästä poliittisesta kulttuurista päästiin eroon. Ja tämän jälkeen ministeriön karttarahaa käsiteltiin puhtaasti Suomen suunnistusliiton avustuksena, joka sitten jakoi sitä eteenpäin seuroille. Vielä näistä vuosista, kun jotain, että minkälaisia määriä niitä on jaettu sitten, niin 80-luvun alkupuolella, kun tultiin, niin määrä oli 200 000 markkaa, ja sitten tuossa 86 vuonna se määrä tuplaantui yhtenä vuonna 580 000 markkaa, ja seuraavana vuonna 1987 niin opetusministeriö lähetti läänien ja kuntien liikuntalautakunnalle muistion suunnistuskarttojen rahoituksesta, että haluttiin, että sitä karttojen rahoitustilannetta parannettaisiin. No, opetusministeriön osuus nousi miljoonaan tuossa 90-luvun alussa, ja sitten 93 vuonna se putosi kerralla 400 000 markkaa, koska silloin tultiin tähän syvään lamaan ja ei sitä rahaa liikaa ollut, ja silloin suurestikin huolestuttiin sitä alun perin, että nyt kun se lähti laskusuunnalle. Mutta sitten kun tultiin vuonna 1994 vuoteen, niin karttaraha putosikin nollaan, eli se pudotettiin kokonaan opetusministeriön toimesta, ja sitten asian tiimoilta oltiin audienssilla ministeri Tytti Isohookana asumaan luona, ja työ tuotti tulosta siinä mielessä, että saatiin 300 000 markan erillisraha vuodelle 1994, ja ministeri lupasi, että määräraha säilyy jatkossa noin miljoonan markan tasolla. Ja sillä tasolla se sitten pysyikin 95 vuodesta alkaen pitkälle 2000-luvun alkupuolelle saakka, eli ministerin sanaan tässä asiassa pystyi hyvin luottamaan. No sitten tultiin tuohon euroaikaan, niin sitten se kasvoi sitten tuossa eurovuosina, alkuvuosina, korkeimmillaan 240 000 euroa vuonna 2010, ja sen jälkeen se on taas puolestaan tullut hieman alaspäin viime vuosina, ja nyt se on ollut hieman yli 200 000 euroa tässä esimerkiksi viime vuonna. Eli, ja sitten se on ehkä hyvä tässä tuoda esille tästä karttarahasta, että ehkä vuosituhannen vaihteessa suurin piirtein niin opetusministeriö lopetti tämän karttarahan erillisenä tukena, ja silloin se sulautui suunnistusliiton yleisavustukseen. Että tätä vuotta en mistään asiakirjoista löytänyt, mutta 2004 puhuttiin lainausmerkeissä karttaraha-osasta osana lajiliiton yleisavustusta. Eli se on noin vuosituhannen vaihteessa loppunut erillinen määräraha ministeriössä ja on jaettu pelkästään sitten meille yleisavustusta, josta liitto on erikseen sitten nimennyt osuuden karttarahaksi.
Ja tällä hetkellä tämä meidän yleisavustus on lähtenyt hieman jo laskuun, että se on nyt 100 000 euroa vähemmän kuin 2010 vuonna, ja se on sitten toki näkynyt samassa suhteessa kartta-avustuksissa, eli kun saadaan vähemmän yleisavustusta, niin ollaan myös vähemmän jaettu karttarahaa. Ja ehkä tästä karttarahaosuudesta ne realistinen näkymys lähitulevaisuudelle, niin oletettavaa on, että meillä tämä OKM-yleisavustus supistuu aika paljonkin nykyisestä, mitä se on tällä hetkellä, vähän päälle 800 000 euroa, johtuen näistä veikkauksen haasteista ja erilaisista tilastotavoista, miten ministeriö jakaa näitä yleisavustuksia, niin tämä lähtee selkeästi tässä lähitulevaisuudessa pienempään suuntaan nämä yleisavustukset, ja toki heijastuu sitten meidän karttatoimintaankin, mutta entistä tärkeämmäksi tulee sitten tämä kuntien karttaraha. Näin. Tässä saitte nyt tähän lämmittelyksi alkuun historiakiteytyksen karttarahan historiasta ja pari sanaa Suunnistusliiton strategiasta. Ja kun tulee kommentoitavaa, niin aina voi sinne kirjoittaa viestikenttään kommentteja, niin sitten niitä käsitellään sitä mukaan, kun tarvetta ilmenee. Tämä oli tästä johdannosta. Aika tarkalleen ollaankin aikataulussa tällä hetkellä liikkeellä. Käytin ehkä vähän aikaakin tähän, mutta hyvä näin päin tässä. Meillä on seuraavana vuorossa meidän varapuheenjohtaja Väänäsen Urpo, joka kertoo taustaa liikuntalain tarkoituksesta ja rakenteesta. No niin, tervehdys kaikille. Minunkin puolesta on tosissaan ilo ollut huomata, että näin iso joukko on innostunut, ja tämä aikakin tietysti mahdollistaa nyt tämän tottumisen tämmöiseen webinaarityyppiseen keskusteluun tai koulutukseen, miten tätä nyt halutaankin sitten nimittää. No minä kuulen lakimies koulutukseltani ja harjoitan sitä ammattia, niin minä tietysti peilaan tätäkin asiaa lainsäädännön kautta, ja sen vuoksi tässä minulle tuli tehtäväksi kertoa ja selventää tätä liikuntalain tarkoitusta ja rakennetta. Mutta ihan aluksi haluaisin kuitenkin sanoa muutaman painavan sanan, miten tärkeästä asiasta tässä on kysymys. On nimittäin niin, että jos ei ole suunnistuskarttoja, ei ole suunnistusta. Ja tässä on kysymys meidän lajimme perustavaa laatua olevista olosuhdekysymyksistä. Itse muistan hyvin, kun tuolla 90-luvulla esimerkiksi Jääkiekkoliitto teki tämmöisen loppauskiertueen läpi Suomeen kuntapäättäjiin, ja eikä aikaakaan, kun Suomessa on nyt sitten, onko niitä 350 jäähallia joka Niemessä ja Notkossa, ja laji on Suomen suurin. Ja me tarvittaisiin nyt tähän aikaan, tai minun mielestä tämä aika on otollinen, vähän tällaista joukkoliikettä meidän lajimme puolesta läpi Suomen, jotta me saadaan näitä omia olosuhteita nyt oleellisesti parannettua. Olosuhteet kun luovat toimintaa, ja toiminta luo menestystä. Mikä tässä kartta-asiassa on keskeistä, niin on karttojen määrä. Meillä tiedetään, että meillä valmistuu erilaisia suunnistuskarttoja koko luokkaa 400 kappaletta vuodessa, mutta yhtä tärkeää on nyt kyllä minun mielestä huomata se, että meidän pitää panostaa näiden karttojen laatuun. Ja kuten tuossa nyt lähtökohta sivulle olen kirjannut punaisella, niin meidän pitää panostaa minun mielestä eritoten suunnistusta aloittavan ihmisen ensikokemukseen, että nämä lähikartat, joilla mennään opettelemaan suunnistusta, ne olisi mahdollisimman hyviä ja laadukkaita. Me, luen itsenikin kokeneeksi suunnistajaksi, niin me, jotka ollaan vuosikymmeniä suunnistettu, me ymmärretään, että kartta ei ole koskaan täydellinen, ja me osataan suunnistaa vähän huonommallakin kartalla ja ymmärretään, että siihen on tullut jotakin muutoksia, mutta tällainen, joka yritetään saada tähän lajiin mukaan ja ymmärtämään tämän lajin hienous, niin jos hän joutuu niillä ensimmäisillä kerroilla
koko ajan havaitsemaan, että tuo ei ole kartalla, tuo ei toimi, tuo on väärin kartassa, mitä se on luonnossa, niin sitä kokemusta pitäisi välttää. Ja sen takia haluan tässä jo aluksi tämän ensikokemuksen painottamisen tärkeyttä teille kaikille kertoa. Ja meillä on suunnituksessa myös sitten näitä lajiryhmiä 4 kappaletta, ja me tiedetään ihan selvästi, että meillä esimerkiksi pyöräsuunnistuksessa on pulaa asianmukaisista kartoista, ja varmasti joka lajiryhmästä löytyy niitä omia kipeitä pisteitä. Myös sitten tämä alueellinen näkökohta, että mä oon niin kuin erittäin huolestunut ollut tässä viimeisten vuosien aikana siitä, että meillä uhkaa tänne Suomeen muodostua ihan tällaisille perinteisillekin suunnistuspaikkakunnille valkoisia alueita, joissa ei enää uusia karttoja tule ja niitä ei enää valmisteta. Ja jos se kierre päättyy siihen, että jollakin paikkakunnalla tai merkittävällä alueella ei enää ole karttoja, niin kohta siellä ei ole suunnistusta, ja sen uudelleen herättäminen on sitten taas työläs ja saattaa vaatia vuosikymmentenkin työn. Mutta sitten mennään eteenpäin, ja lyhyesti yritän teille selvittää tämän nykyisen Suomen liikuntalain rakenteen. Suomessahan on erillinen liikuntalaki, joka on hyvin lyhyt ja minusta aika ytimekäs. Siinä on yleisohjeet, vaan kuinka liikunnan hallinto ja tulisi Suomessa järjestää. Ja olen tuohon nostanut valtion vastuu, mitä valtiolle kuuluu tämän nykyisen liikuntalain, joka uudistettiin 2015, edellinen oli siellä 90-luvun lopussa. Ja valtion vastuulla on periaatteessa tällainen yleisjohtaminen liikunnassa. Valtion hallintoa sitten alueella, niistä vastaavat aluehallintovirastot, joiden tehtäviä sitten säädetään asetuksella. Ja valtion tulee tehtävä hoitaessaan olla tarpeen mukaan yhteistyössä kuntien, kansalaisjärjestöjen ja muiden liikunta-alan toimijoiden kanssa. Mutta sitten mennään eteenpäin, ja sitten oikeastaan tämä lainsäädännön keskeinen asia, joka meidän tulee nyt kaikkien havaita, niin liikuntalaissa on liikunnan painopiste sälytetty nimenomaan kunnille. Kuntien tehtävä on tuossa liikuntalain 5 pykälässä kirjoitettu näin, kun te pystytte kaikki siitä nyt lukemaan, eli kunnan tulee tässä kolminumeroisessa kohdassa, nämä on ihan laissakin numeroitu näin, järjestämällä liikuntapalvelua sekä terveyttä ja hyvinvointia edistävää liikuntaa eri kohderyhmät huomioon ottaen, tukemalla kansalaistoimintaa mukaan lukien seuratoiminta, sekä sitten tämä nyt tämän illan teeman oleellinen tekijä on tämä 3, rakentamalla ja ylläpitämällä liikuntapaikkoja. Ja kunnat voivat tätä tehtävää toteuttaessaan toimia kunnan sisäisesti eli toimialojen yhteistyönä, mutta myös kuntien ja alueiden välisessä yhteistyössä. Tämä on ihan lainsäädäntöpohjaista ajattelua, että kunnat voivat ylittää kuntarajat ja toimia yhteistyössä esimerkiksi naapurikunnan kanssa, kun se nähdään järkeväksi. Ja tämäkin asia voi olla suunnistuksessa joskus ihan tärkeä pointti huomata, ja lainsäädöstä löytyy sille kyllä tukea. Mutta oikeastaan tässä niin kuin lainsäädännön selvittämisessä ei tarvitse tämän enempää selittää. Meillä on tarkoitus tänä iltana pyrkiä kartoittamaan, mitä työkaluja sinne eri seuroihin, eri puolille Suomea tarvittaisiin, mitä me voitaisiin täältä liiton puolesta antaa tähän lähinnä karttojen parempaan rahoitusasemaan. Mut kuullaan ensin tässä joitakin hyviä ja mielenkiintoisia esimerkkejä eri puolilta Suomea, ja palataan sitten näihin teemoihin myöhemmin tämän illan aikana. Voidaan mennä eteenpäin. Joo, kiitos Upi. Siinä oli lyhyt tiivistys lainsäädännöllisestä taustasta, ja oikeastaan seuraavakin linkittyy erittäin hyvin tähän kokonaisuuteen. Palmin Petteri on hieman
koittanut selvittää sitä, että mikä on julkisen sektorin panostus tällä hetkellä suunnistuskarttojen olosuhteiden luomisessa. Siinä on Petterillä jokin hyvä esimerkkikin. Käytätkö sieltä? Otutko tähän? Mä voin olla, kuulun varmasti täältä, puhun sen verran kovemmin, niin tuohon meidän yhteiseen mikrofoniin. Tervehdys minunkin puolestani tänne karttavebinaariin ja mukavaa, että paljon väkeä on saapunut paikalle tätä asiaa kuuntelemaan. Nyt meitä on sisässä vähän yli 100 täällä jo. Tosiaan julkisen sektorin panostus suunnistuskarttatoimintaan jakaantuu oikeastaan kolmeen osaan, eli ylimmältä tasolta, jos lähdetään liikkeelle, niin on erilaisia EU-hankkeita, joista tänäänkin kuullaan yksi esimerkki, jota kautta seurat ovat karttoja rahoittaneet, varsinkin niin kuin suurten kaupunkikeskittymien ulkopuolella. Ja valtio tukee myöskin karttatoimintaa, kuten tässä alkuun kuultiin, ja tällä hetkellähän osa tosiaan Suunnistusliiton saamasta perusavustuksesta käytetään sitten meidän omilla päätöksillä niin karttoihin. Sen lisäksi valtio on myöntänyt ja todennäköisesti myöntää jatkossakin erityisavustuksia arvokilpailuihin, lähinnä maailmanmestaruuskilpailuihin, kuten muun muassa viimeksi Vuokatin MM-kisoissa meillä oli merkittävä panostus siihen kartoitukseen. Sitten kaupungit ja kunnat, joka tuon liikuntalainkin mukaan niin kuin on se merkittävin, tulisi olla se merkittävin rahoittaja liikuntapaikkojen, eli myös suunnistuskarttojen rahoittamisessa. Tässä on sitten Väänäsen Urpon keräämää tekstiä hiukan yleensä liikunnan rahoituksesta Suomessa, ja kuntien panostus kaiken kaikkiaan on noin 750 miljoonaa euroa vuositasolla liikuntaan, ja valtion panostus vastaavasti 150 miljoonaa euroa. Ja sponsorimarkkinoilta tulee noin 150 miljoonaa, eli saman verran kuin tuo valtion panostus on. Eli kokonaisuutenahan tuosta tulee hiukan yli miljardi. Ja sitten paljonko sitten meidän suunnistuskarttojen niin kuin tämmöinen infran arvo Suomessa on, ja siitä arvio tullaan myöhemminkin tuossa vielä palataan tähän, niin on noin 3-4 miljoonaa euroa. Ja aika paljon meillä tälläkin hetkellä karttoja tehdään talkoovoimin, ja ammattikartoittajien määrä on pienenemässä ihan jo ikääntymisenkin seurauksena. Osa varmasti tässä lähivuosina tulee kenties lopettamaan meidän nykyisistä ammattikartoittajista, ja ei ehkä tällä hetkellä nykyisellä korvaustasolla, jonka ammattikartoittaja kartoituksesta saa, niin ei ole ehkä kaikkein houkuttelevimpia ammatteja, johon hakeuduttaisiin. Ja palaamme myöhemmin tuohon kysymykseen, että paljonko kunnat sitten vielä tarkemminkin panostaa suunnistuskarttoihin, mutta se, mikä me tiedetään varmasti, niin on se noin 150 000 euroa vuositasossa, mutta se ei siis ole se ihan lopullinen koko totuus. Sitten tässä, kun olemme tuoneet esiin sitä ajatusta, että kuntien rahoitusta pitäisi saada suuremmaksi, niin on noussut tietysti niitä ajatuksia moneltakin esiin, että eikö niin kuin ymmärretä, että kunnilla menee huonosti ja ei sieltä voi mitään lisää saada, mutta toki me sen tilanteen tiedämme, mutta se ei estä sitä, etteikö me voida omaa asiaamme ajaa ihan yhtä lailla kuin jotkut muutkin tahot ajavat omaa asiansa sinne kuntapuolelle. Ää,
julkisella sektorilla tuon kokonaispotin selvittäminen niin kuin suunnituskartta toimintaan niin ei ole ihan helppo asia, koska kaikkia ei suoraan tiedetä, mikä menee ihan suoraan karttatoimintaan. Me tiedämme ainoastaan tarkasti sen, että meillä on karttojen tukemiseen ihan puhtaaseen kartoitustoimintaan käytetty vuositasolla tästä Suunnistusliiton OKM:ltä saamasta perusavustuksesta noin 175 000 euroa vuodessa. Se vähän vuosittain on hieman vaihdellut. Ja sen lisäksi olemme käyttäneet muun muassa koulutuksiin sitten sen lopun tuonne noin 200 000 euroa. Ja suunnistuskartta raportoinnissa sitä kautta meidän tietoon tulee, että kunnat ovat rahoittaneet kartoitusta noin 150 000 eurolla vuosi, mutta se ei todellakaan ole se koko totuus, koska kaikkia suunnistuskarttoja ei tälläkään hetkellä raportoida karttarekisteriin. Esimerkiksi on esimerkkinä joku kunta, joka täysin tekee nämä kartat sinne suunnistusseurankin käyttöön, niin he eivät sitten, tämä kunta esimerkiksi ei raportoi niitä meidän karttarekisteriin, niitä karttojaan, eli ja vaikka ne on täysin sit, niin kuin kunnan maksamia. Ja lisäksi kaupungit ja kunnat antaa erilaisia tapahtuma-avustuksia. Esimerkkinä vaikka Jukolan viesti, joka suurin tapahtuma vuosittain on, ja sitä ei ole tiukkaan kirjoitettu, että mikä osuus siitä esimerkiksi on käytettävä tai on käytetty kartoitukseen ja mikä johonkin muuhun siihen sen tapahtuman kustannuksiin. Meidän karkea arvio kaupunkien ja kuntien vuotuisesta tuesta kartoitukseen on tuolla noin 300-400 000 euroa jossain siellä nurkilla. Tarkasti sitä ei tosiaan pystytä tietämään. Ja EU-hankkeiden rahoitusosuutta ei edes selvitetty tähän vaiheeseen, että mikä niiden kokonaisarvo voisi olla. Sitten jos me hieman peilaamme sitä, että mitä kartta maksaa, mitä ne muut liikuntapaikat maksaa, nämä on tietysti esimerkkejä ja tietysti voidaan verrata hyvin moneen asiaan, mutta nostin tähän nyt esiin kaksi asiaa, uimahallit ja tämmöiset jollain tavalla yleisurheilukentät, niiden kunnostuksia, jos niihin tehdään peruskorjausta. Tässä esimerkkinä Mäntsälän uimahallin hankesuunnitelmasta vuodelta 2013 on nämä summat, joista ne on saatu. Ja tästä kyllä täytyy sanoa, kun sen verran esimerkiksi uimahalleja tuossa selailin, niin tuo 10,5 miljoonaa euroa kustannusarvioksi uudelle uimahallille on niitä pienimpiä, millä tuommoisen uimahallin saa tehtyä. Että monasti se on se hinta korkeampi. Ja tässä se heidän hankesuunnitelmassaan oli kerrottu, että 25 vuoden jälkeen on oletettava, että joudutaan tekemään peruskorjaus, jonka kustannusarvio on noin puolet siitä alkuperäisestä kustannusarviosta. Ja näistä yhteen laskin sitten, että 50 vuotta kustantaisi noin 15,75 miljoonaa euroa. Ja siitä sitten, kun jaetaan se 50, niin saadaan noin vuositasolla 315 000 euroa sen hallin, niin kuin tämmöiseen, sen hallin rakennuskustannuksiksi ikään kuin. No, käyntimääräarvio oli 120 000 käyntiä vuodessa siinä hallissa, ja Suomessa keskiarvotilastoissa on 125 000 käyntiä, eli toi on varmaan ihan oikean suuntainen arvio, jolloin siis rakentamiskustannuksista muodostuisi per käynti noin 2,6 euroa hinnaksi. Ja nettoylläpitokustannuksiksi oli arvioitu käyntiä kohti 2,5 euroa, jossa on tietysti otettu huomioon se, että kävijät maksavat sitten osan siitä käynnistä. Eli kokonaiskustannusarvio sitten per käynti sen uimahallin elinaikana on noin vähän reilu 5 euroa per käynti. Todelliset kustannukset siis suuremmat, koska tuosta on vähennetty ne sisäänpääsymaksut. Yleisurheilukentistä ihan muutaman esimerkin. Siitä ei ihan samanlaista tilastotietoa yhtä hyvin löydy, eikä tietysti kävijämääriä ollenkaan samalla tavalla kuin
kuin vaikka uimahalleista, niin esimerkiksi Lempäälän urheilukentän tämmöinen kunnostusarvio oli reilu 2 miljoonaa ja elinikäarvio, jos olisi 30 vuotta, niin sen kustannus vuositasolla olisi sitten noin 70 000 euroa kaiken muun ylläpitokustannusten lisäksi. Espoon Otaniemen urheilukentällä kunnostettiin pinnote ja kustannusarvio oli 180 000 euroa ja siinä sanottiin, että elinikäarvio on korkeintaan 15 vuotta, 10-15 vuotta, eli siitä tulee noin 12 000 euroa vuosikustannuksiin. Näitä voisit miettiä, että onko nämä vähän vai paljon ja mitä se on suhteessa suunnistuskarttaan. No, tänään hiukan Jokelaisen Pasin kanssa haarukoitiin asiaa, että mitä ne suunnistuskartat vuositasolla sitten ammattilaisten tekemänä voisivat maksaa. Ja kun meillä valmistuu vuosittain erilaisia suunnistuskarttoja, yhteensä noin 400 kappaletta, niin semmoisen uuden kartan teko noin suunnilleen ammattimaisesti tehtynä voisi maksaa noin 10 000 euroa. Ja siellä on sitten myös ajantasastuksia, toki näissä 400 uusia karttoja nykyään tulee varsin vähän täysin uusista maastoista uusia karttoja, niin voitaisiin arvioida, että ajantasastuksen hinta per kartta olisi noin esimerkiksi 2 000 euroa. Tästä laskimme, että hyvin karkean arvion, se täytyy korostaa, että kokonaiskustannus voisi olla 2 miljoonaa euroa. Ja jos me laskemme, että meillä on ihan oikeasti rekisteröityjä suunnistussuorituksia, kilpailuja ja harrastetapahtumissa vuodessa 500 000 kappaletta, niin yhden suorituksen sen kartan hinnaksi muodostuisi tällöin 4 euroa. Tässä on hyvä huomata se, että karttojahan käytetään enemmän kuin tuo 500 000 kertaa, koska tuohon 500 000 eivät sisälly esimerkiksi seurojen omat harjoitukset tai muut tapahtumat, jotka ei ole tällaisia järjestettyjä ikään kuin iltarasteja tai kilpailuja. Eli sitä käyttöä on huomattavan paljon enemmän kuin tuo 500 000 käyttökertaa vuodessa. Eli hinta on pienempi kuin 4 euroa per kerta. Mutta tästä saadaan ehkä jonkinlainen semmoinen niin kuin vertailukohta edes suunnilleen siihen, että minkä hintaista se suunnistuskartan tekeminen voisi olla johonkin muihin liikuntapaikkoihin verrattuna edes karkealla tasolla. Ja seuraavaksi me on sitten, Mika voi ottaa vaikka puheenvuoron, niin sitten näitä esityksiä. Joo. Hallintaa se esitys. Mutta tosiaan ihan puoli minuuttia vaikka vielä palaan tähän. Upikin voi tässä vieressä kyllä kommentoida, jos haluat, mutta tässä varmasti on erityisesti kysymys, että se kuntien osuus on tällä hetkellä erittäin pieni, että murusia ja varaa on kasvattaa sitä kyllä meidän näkökulmasta ainakin ja edelleenkin se on murusia tässä kokonaisessa 750 000 euron kuntien panostuksessa, että suunnistus on noin 10 suurimman lajin joukossa monella mittarilla tällä hetkellä Suomessa ja meillä on 560 000 harrastajaa. Ja jos kunnat rahoittaa sitä noin 150-300 000 euroa vuositasolla ja kunnat panostaa kuitenkin sitten liikuntaan 750 000 euroa, niin onhan siinä niin kuin valtava käppi meillä tällä hetkellä. Että rahoituksellisesti me ollaan aivan lilliputtisarjassa siihen nähden, että me ollaan kuitenkin ihan merkittävä kansanliikuttaja. Niin mä sanoisin sen verran tähän omana kommenttina, että yleensä vaatimattomuus saattaa kaunistaa, mutta tässä asiassa mulla lampu syttyi tuossa noin vuosi sitten, kun mä näitä tutkiskelin. Ja meillähän on tuossa strategiassa on kuntapanostuksen lisääminen moninkertaistaminen lähivuosina näihin kartta-asioihin, mutta mä oon henkilökohtaisesti sanonut sen ääneen ja haluan sanoa sen ääneen sen, että mulla on henkilökohtaisena tavoitteena, että me kymmenkertaistetaan tämä seuraavalla
kunnallisvaalikaudella tämä karttaraha. Se on siltikin vain noin 1,5 miljoonaa euroa, ja se on todellakin kuntarahoituksen kentässä ihan murusia tästä 750 miljoonasta. Nyt on vaan kysymys siitä, että kuinka me tämä hoidetaan, kuinka me tämä porukalla hoidetaan. Täältä liitosta tätä ei yksin voida hoitaa, kysymys on kuntademokratiasta, ja nyt tämä on avauskeskustelu tämä ilta siihen, että kuinka me saadaan tämmöinen joukkoliike aikaiseksi, että me seuraavan 4 vuoden aikana laitetaan tämä asia kuntoon. Joo, ja itsekin tässä yritin nopeasti laskea, että jos mä nyt oikein ymmärsin, niin tämä kuntien panostus on noin 0,5 promillea verrattuna tuosta kokonaisbudjetista, 750 miljoonaa, ja kyllä suunnistuksen painoarvo suomalaisessa liikunnassa on enemmän kuin 0,5 promillea, eli kyllä olemme oikealla agendalla tämän asian kanssa. Vielä sen verran tuli mieleen yksi asia, kun katsottiin varmaan kaikki näitä Olympiakomitean uusia henkilövalintoja ja uusi puheenjohtaja oli kyllä tehnyt kotiläksyt hyvin. Hän oli tämän saman jaon huomannut, että missä se iso raha liikkuu. No, hän on isoimman kaupungin pormestari ja tietää sen kuntarahoituksen tilanteen ja minusta hänellä oli selkeä kuva kyllä että kunnissa se liikuntapaikka iso raha liikkuu ja sinne meidän pitää kansa päästä nyt paremmalla panoksella mukaan. Joo, tämä olisi varmaan se hyvä hetki ja aasinsilta päästä seuraavaan aihepiiriin esille, eli meillä on pari hyvää esimerkkiä, josta ensimmäinen on Liitiäisen Pasi Porvoosta, UK Trianin suunnistaja. Pasi voi ottaa siellä puheenvuoron itselleen ja avata mikin, niin itse toimin täällä sivun vaihtajana. Joo, kiitoksia ja hyvää iltaa vaan kaikille. Ja tosiaan tänään roolissa niin Porvoon kaupungin edustajana toimin Porvoon kaupungin liikuntapalveluissa liikuntapaikkamestarina. Se on se päivätyö siellä ja toki sitten Trianissa aktiivina kartta-asioiden kimpussa ja suunnistuksen parissa muutenkin, mutta mennään nyt näkökulmaa Porvoon ja Porvoon liikuntapalveluiden osalta tähän suunnistuskartta-hommaan. Sä voit vaihtaa sen seuraavan slaidin sieltä. Vähän ehkä historiaa siihen, että vuonna 1980 niin alkoi Porvoossa semmoinen Porvoon seudun kuntosuunnistus ja oikeastaan siitä saakka niin suunnistuskartat on Porvoossa ollut kunnan rahoittamia ja kaikkien porvoolaisten suunnistusseurojen käytössä. Ja tämä on niin kuin jännä juttu, se oli mullekin oikeastaan vähän uusi, kun mä en ole ihan 80 vuodesta asti täällä ollut touhuumassa, niin jännä historia. Porvoon maalaiskunta aikanaan tämän homman kuntosuunnistuksen aloitti ja siellä liikuntatoimisto aikanaan niin järjesti 3-4 vuotta näitä kuntosuunnistuksia niin kuin ihan kaupungin järjestämänä ja sen jälkeen siihen tuli sitten seuroja mukaan ja homma jatkuu edelleen, eli kuntosuunnistukset pyörii kaupungin koordinoimana, seurat ne järjestää. Ja tässä on ollut niin kuin äärettömän hyvä alusta sille, että kartat on saatu kunnan maksamiksi 100%. Se sitten, että paljonko me käytetään vuositasolla suunnistuskarttoihin, niin se vaihtelee hirvittävästi tarpeen ja rahatilanteen osalta. Me ollaan varsinaista niin kuin budjetointia ei ole tehty suunnistuskarttoihin, eli meillä ei niin kuin talousarviosta ei löydy momenttia suunnistuskartoille. Me ollaan aina revitty käyttötalouden puolelta ja summat on vaihdellut siellä 3000 ja 25 000 euron välillä vuosittain. Mikä sitten niin kuin on määritellyt näitä
näitä tarpeita, että miten ja missä kartoitetaan, niin, niin seurojen tarpeet ne tietenkin määrittelee. Ensisijaisesti niin kilpailut on määritellyt sen, että mitä karttoja päivitetään tai mistä tehdään uutta karttaa. Kuntosuunnistus on se toinen. Kaiken kaikkiaan keskimäärin noin 26 tapahtumaa vuodessa, niin aika monella kartalla niitä kuntosuunnistustapahtumia sitten järjestetään ja karttoja käytetään. Ja näillä ollaan menty ja ollaan tehty pienempiä päivityksiä karttoihin niin kuin seurakartoittajien osalta. Meillä on ihan hyviä aktiivisia seuraihmisiä oikeastaan kaikissa seuroissa ja myös näitä seurakartoittajia pystytään tämmöisiä niin kuin pieniä päivityksiä tekemään. Mutta sitten kaikki uusintakartoitukset ja isommat ajantasaistukset niin on tehty sitten ammattikartoittajien toimesta. Liikuntapalvelut hallinnoi näitä karttoja, eli kaikki karttatiedostot säilytetään meillä liikuntapalveluissa. Ja tiedostoja jaetaan sitten kaikille tarvitseville, olematta sen kummemmin mustasukkainen siitä, että kenelle ne menee. Ja karttoja käyttää tietenkin myös siis koulut ja kaikki kuntalaiset, jotka niitä kysymään tulee. Meillä on kaiken kaikkiaan, tuossa näkyykin kuvassa, niin koitin vähän modifioida tuota kuvaa nykytilannetta vastaavaksi ja tulin siihen tulokseen, että meillä on noin 18 maastokarttaa ja aika iso osa Porvoon kaupungin alueesta niin on kartoitettu jossain vaiheessa. Ja toi ykkönen tuolla, niin se Nietoon metsän kartta, niin se on jo vähän, ollaan menty jo naapurikunnan puolellekin, että se on pääosin Askolan puolella. Mutta muut on niin kuin Porvoon kaupungin alueella ja tosiaan niin niitä lähikarttoja tuosta kaupungin läheltä, mitkä on tällaisilla niin kuin lähivirkistysalueilla, niin ne on kovasti käytössä ja niissä on myös kiintorastiverkostot niillä alueilla ja ne on kovasti koulujen käyttämiä. Seurat ylläpitää näitä kiintorastiverkostoja ja sitten sen lisäksi niin Porvossahan on lukuisa määrä näitä mobo-ratoja myös toteutettuna ja niitä kanssa seurat ylläpitää. Maastokarttojen lisäksi on sitten meillä on myös koulujen pihakarttoja ja sitten tietenkin sprinttikarttoja jonkin verran. Mitäs mä kerron vielä näistä? Joku kysymys tuli. Joo, eli päivitykset, niin kuin sanoin, niin seurakartoittajat niitä päivittelee ja lähettää sitten minulle niitä tiedostoja ja mä ylläpidän sitä tavallaan sitä viimeisintä tiedostoa, eli löytyy niin kuin kaupungin palvelimelta sitten ne viimeisimmät tiedostot ja niitä sitten jaan sieltä tarvitseville. Ja niin kuin tuossa Marko kysyy, eli toki siis seurat voi, eli tapahtumajärjestäjä useinkin käy niin, että kun harjoitusta pidetään ja muuta, niin semmoinen pieni päivitys siihen olemassa olevaan tiedostoon, niin tehdään, joka on oleellinen sen tapahtuman kannalta, mutta sitten niin kuin se, mitä mä päivitän sit siihen masteriin tai minkä sitten hyväksyn, niin sitä täytyy aina vähän katsoa. Et toki meillä on se tilanne, että varsinkin harjoituksissa niin saatetaan käyttää hyvinkin erilaisia karttaversioita eri seurojen. Meillähän on 3 seuraa Porvoossa, Akilles, UK, Porvoon urheilijat ja Orient, ja sitten Trian tietenkin myös porvoolainen seura, mutta Orient ja Trianhan on melkein sama asia. Niin kaikki seurat tosiaan näitä käyttää, mutta
Mut tosiaan niin saattaa olla erilaisia versioita liikkeellä, mutta niitä saa toki tota noin niin täydennellä. Jos joku ulkopuolinen seura Porvoossa haluaa harjoitella, niin se on toki mahdollista. Oketiedostoja ei olla kauheasti jaettu ulospäin, mutta ollaan niin kuin paikallisten seurojen kautta sitten mahdollistettu se harjoittelu valmiilla radoilla. On vaihdettu karttoja ja kaikkea sellaista. Kaupungille tulee aika vähän kysymyksiä ulkopuolisilta seuroilta kartoista, että enemmän ne tulee sitten niin paikallisten seurojen kautta. Mutta mennään siihen seuraavaan diaan. Niin tokihan tässä on vähän haasteita ja kehitettävääkin, eli hallinnointi on liikuntapalveluissa haastavaa. Mä oon itse ollut töissä vuodesta 2001 saakka, mutta en ole oikeastaan tehnyt suunnistuskarttojen kanssa töitä kuin ihan viimeiset 10 vuotta, 70 vuotta, jotain sellaista, ja edelleenkään niin se on vähän hajautettu toi meillä. Nyt mulla niin kuin käpissä toi karttapuoli, mutta sitten se kuntosuunnistuspuoli on sitten yhden meidän liikunnanohjaajan tehtäviä, ja hänellä ei ole niin kuin suunnistustaustaa lainkaan, ja nyt ollaan sitten yhdistämässä näitä asioita, ne on tulossa mun alle kaikki, todennäköisesti nyt vuoden vaihteessa, ja mulle jää ehkä aavistus enemmän aikaa myös kartoitukselle ja karttojen hallinnoinnille, että jos nyt leikkisästi sanoo, niin siihen on ehkä laskettu semmoinen noin 10 minuuttia viikossa työaikaa tähän hommaan, että ei sitä ihan liikaa ole. Yhteydenpito paikallisiin seuroihin tapahtuu kuntosuunnistuspalaverin yhteydessä. Se on semmoinen luontainen tapaamisajankohta, ja se on yleensä helmikuussa. Silloin sovitaan seuraavan kauden kuntosuunnistustapahtumat, kuka järjestää, missä järjestää ja millä kartoilla. Ja siinä samassa yhteydessä kysellään vähän seurojen kuulumisia, kilpailujärjestelysuunnitelmia ja muita, mietitään mitä karttoja tulisi päivittää ja niin poispäin, niin saadaan se niin kuin tieto siitä, että mitä tulisi tehdä. Koulukartat meillä on haaste tällä hetkellä. Koulujen pihakartat on vanhoja, ne vaatii todellakin päivityksiä. On rakennettu paljon kouluja, koulujen pihoja on tehty tosi paljon uusiksi. Seuraavaksi suunnataan ajatuksia vähän sinne pihakarttapuolelle tai lähikarttapuolelle. Osittain ne on sprinttikarttoina, ja todennäköisesti toteutetaan ne myös jatkossa niin sprinttikarttoina, jolloin ne tukee sitten myös seurojen harjoituksia, junioriharjoituksia ja miksei myös ihan sprinttiharjoituksia, niin, ja niveltyy paremmin jo olemassa oleviin sprinttikarttoihin. No, haasteena on tietenkin sitten kuntatalous. Talousnäkymät on aika tiukat, mutta tähän asti, eli sieltä vuodesta 80, niin elän semmoisessa käsityksessä, ne kartat, mitä on tarvinnut tehdä ja mitä on tarvinnut päivittää, niin kaikki on onnistunut. Ja se raha on niihin aina löydetty. Ja niin kuin tuossa alustuksissa tulikin, niin kyllähän nämä aika marginaalisia sitten kuitenkin on nämä suunnistuskarttakustannukset. Ja tällä hetkellä Porvoossa on se tilanne, että isot kartoitukset, eli uusintakartoitukset ja isot päivitykset on sovittu tuonne vuoteen 2023 saakka liittyen siihen Porvo-Jukolan viestiin. Ja sen lisäksi niin tehdään varmaan jotain pienempiä päivityksiä ja sitten näitä pihakarttoja.
Sprinttikartoista on semmoinen huomio tuossa, että tuossa paistumassakin on toi huippuliigakartta muutaman vuoden takaa, ja se on ollut aika haastavaa sillä, että kun on tehty sprinttikartta tapahtumaan, jossa on sovittuna sit tietyt piha-alueet avoimiksi ja niin poispäin, niin niitä ei oikein sit voi jälkikäteen käyttää, vaan pitäisi tehdä semmoinen, miten se sanoisi, yleiskartta tai yleisversio, joka on niin kuin sitten suljettu niin, että ihan joka tapahtumaan ei tarvitse kaikkiin taloyhtiöihin kontaktoida, vaan voisi pitää sillai suht turvallisesti harjoituksen tai tapahtuman niin sillä semmoisella yleiskartalla. Kysymyksiä oli kuntorastien tulot. Ne menee joo kyllä järjestävälle seuralle, eli seura kun järjestää, eli 26 tapahtumaa käytännössä on, ja seurat sitten, meillä on 4 seuraa, jotka kuntosuunnistuksia järjestää, Orient, Porvon urheilijat ja Akilles UK, sen lisäksi Askolan urheilijat on tässä Porvoon seudun kuntosuunnistuksessa mukana, ja tulot menee aina sille järjestävälle seuralle, ja kunnan panostus tässä niin on sitten se kartoitus ja sitten se tavallaan niin kuin hallinnointi tai apu siinä, että sovitaan nämä tapahtumat ja tehdään kalenterit. Ennen tehtiin semmoinen painettu A5-lehtinen näistä tapahtumista, mutta nykyään ne on sähköisiä kaikki, niin mennään sitten sellaisilla. Porvoo ja Porvoon kaupunki ja liikuntapalvelut ei ole ikinä kyseenalaistanut sitä, etteikö suunnistuskartta liikuntapaikka, ja todella sydämestäni toivon, että kaikki Suomen kunnat suhtautuisi asiaan samalla tavalla, ja niin se pitäisi olla. Jos sit ajatellaan sitä, että mikä tähän on niin kuin johtanut ja miksi asiat on näinkin hyvin täällä, tai seurojen kannalta niin kuin hyvin, niin ehkä se on se, että kaikki seurat pitää kyllä hirvittävän hyvää yhteyttä kaupunkiin päin, ovat mukana järjestelyissä, jos jotakin järjestellään, tukevat näkyvästi tämmöisiä niin kuin koulukilpailujärjestelyjä ja tämmöistä kaikkea koulusuunnistuksia ja muuta, eli se niin kuin ei olla vaan siinä omassa toiminnassa ja huippusuunnistustoiminnassa, vaan niin kuin tullaan näkyvästi tuomaan sitä suunnistussanomaa sinne niin kuin harrastus- ja kuntoilupuolelle. Ja nyt tämän koronan myötä niin kyllä suunnistuksen ja maastoliikunnan arvo ja merkitys on korostunut ainakin liikuntapalveluiden silmissä. Se on ollut yksi niitä harvoja lajeja, joita on voitu harrastaa ja järjestää. Ja kyllä se näkyy niin kuin, ainakin meillä niin karttojen kysynnässä. Karttoja on kysytty tosi paljon, siis yksittäiset kuntalaiset ja kaikki reitit ja kiintorastit ja kaikki, mitä on ollut ja järjestetty, niin niillä on ollut todella, todella paljon kysyntää. Kysyy siis kaupunki, luvat kysytään, tässä käytetään seuroja apuna, eli siinä ensi kartoituksessa tai sitten uusinta kartoituksissa, niin jos on kyse semmoisesta vanhemmasta kartasta, jota sitten päivitetään, niin kysytään tietenkin luvat maanomistajilta, ja sitten aina kilpailutapahtumiin niin kysytään luvat sille alueelle, missä kilpaillaan. Kuntosuunnistukset sisältyy tavallaan, kun sovitaan kartoituksesta, niin kerrotaan, että siinä on seuran harjoituksia tai seurojen harjoituksia ja kuntosuunnistuksia, että se menee sillä tavallaan. Ollaan niin kuin kartoitusluvat kysytty näin. Kirjallisesti ei ole kysytty, kaikki on ollut suullisia tähän asti. Nyt Jukolan myötä
ensimmäistä kertaa täällä taidetaan tehdä niin kuin kirjallisia, tai ei taideta tehdä, vaan on tehty kirjallisia sopimuksia sitten maanomistajien kanssa. Mutta niin muuten ollaan menty aika hyvin suullisilla luvilla. Ja iso osa näistä alueista on, keskeisimmät osat on niin kuin Porvoon kaupungin omistamia maa-alueita myös. Mut tässä varmaan hei oli juttu. Mikko kysyy vielä tuossa, että miten sovitaan seurojen kesken. Se tosiaan sovitaan siis ihan keskustelemalla. Ei meillä oikeastaan isoa kinaakaan ole ikinä ollut. Me ollaan täällä on järjestetty isoja tapahtumia SM-kisoista huippuliigaan ja maailmankappi vai mikä se mahtoi ollakaan, se Nortti silloin aikanaan, ja nyt sitten Jukolaa tulossa ja muuta, ja hyvin ollaan sovittu, ja itse asiassa vähän muutkin seurat täällä meidän nurkissa aina silloin tällöin käy, ja hyvin me ollaan sovittu sitten heidänkin kanssa. Mutta tässä oikeastaan tämä mun esitys. Kiitoksia. Joo, kiitos Pasi. Sä voit vielä lukea sitten, jos tulee niitä lisää kommentteita ja kysymyksiä. Mulla oli myös puolen tusinaa kysymystä, niin mä kysyn ne myös lyhyesti. Ihan se, että kun kartat on kunnan omistuksessa, niin mites karttojen saaminen kuntalaisille? Meneekö ne sitä aina seurojen kautta vai onko kuntalaisilla mahdollisuus saada niitä karttoja jostain, esimerkiksi tulostaa kunnan nettisivuilta? Se on yksi. Ja sitten toinen oli se, että sitten tulostus esimerkiksi Iltarastelle, että ilmeisesti seurat kuitenkin sitten maksaa sen tulostuksen, että sitä kunta ei sentä sitten tarjoa seuroille, eli niitä tuhansia kappaleita vuosittain että miten ne tulee. Ja varmaankin teidän kate kuntorasteista ja kisoista on parempi kuin monella muulla seuralla, koska teidän pitää budjetoida karttapuoleen 0 euroa, mutta saatte sitten sitä kautta paremman tuoton kisoillenne. Ja tuo Jukola on tosi kiinnostava, koska kyllähän teillä sitten tämä harjoituskin lisääntyy siellä alueella ainakin 1-2 vuotta ennen ihan varmasti, että se on myös mielenkiintoinen, että varmaan lisää myös tuota käyttöä. Tässä muutama ensin ainakin. Joo. Karttoja on toki saatavilla, siis kuntalaiset saa karttoja niin suoraan liikuntatoimistosta ja niitä on meillä tulostettuna noilta keskeisimmiltä alueilta ja niiltä alueilta, joissa on kiintorastiverkostoja. Sitten ihan oikeastaan voi sanoa niin, että räätälöiden, että saattaa olla, että kuntalainen tulee kysymään, että hei, että mä asun siellä tai mulla on mökki tuolla, löytyykö sieltä jotain karttaa. Ja jos sattuu olemaan suunnistuskartta, niin Pasi tulostaa suunnistuskartan sieltä, ja jos ei ole, niin sitten se tulostaa peruskartan sieltä, ja ei maksa mitään kuntalaiselle, porvoolaiselle tämä. Sitten tuosta kuntosuunnistuskarttojen tulostuksesta, niin joo, kyllä, seurat tulostaa itse karttansa, että kunta ei ole siinä niin kuin tukemassa sitä. Ja jäähän siinä sitten katetta vähän enemmän tietenkin. Mutta näin, oliko, nyt mä unohdin jo, jos siellä oli joku lisäkysymys vielä. No lähden se Jukola ja harjoittelu siihen, että lisää teidän sitä kiinnostusta teidän karttoja kohtaan, mikä on siis erittäin hyvä ja positiivinen asia. Ja varmaankin se, että joku henkilö, joka teille tai kaupungille kartoittaa näitä, niin hän saa sitten korvauksen suoraan aina automaattisesti Porvoon kaupungilta. Joo, no otetaan tuo Jukola-asia ensin. Eli Jukolan osalta on sovittu niin, että järjestävä seura, eli UK Trian, niin koordinoi kaikki Jukolan viestiin liittyvät kartta- ja harjoitusasiat aina sinne kilpailuhetkeen saakka. Ja tuossa paistuu tuo Karhukorven kartta, niin se on ensimmäinen harjoituskartta, joka on valmistunut ja niitä kaiken kaikkiaan 5 kappaletta harjoituskarttoja tulee ja sitten itse kilpailukartta. Ja
Ne toki menee niin, että seura koordinoi ne sinne Jukolaan saakka, eli kaupunki ei luovuta suoraan niitä karttoja ennen Jukolaa kenellekään, vaan ne menee seurojen kautta. Nyt saanko mä vielä kysyä tässä yhden kysymyksen, kun tuossa olet kirjoittanut Pasi näin, että kuntatalouskartoitukset sovittu 2023 saakka, niin onko teillä Porvoon kaupungilla joku tämmöinen erillinen karttastrategia tai karttasuunnitelma ihan paperille niin kuin 5 vuoden jaksolle? Tai mä huomasin, että Rovaniemen kaupungilla oli tällainen, ja musta se oli todella mielenkiintoinen niin kuin mallina ja esimerkkinä, niin onko teillä Porvoossa jotakin tällaista pitemmän ajan niin kuin ihan paperille laitettua suunnitelmaa, joka hyväksyttää sitten kunnan hallinnossa? Ei valitettavasti ei ole. Pitäisi ehkä olla. Se auttaisi varsinkin sitten, jos se karttaraha budjetoidaan, niin silloinhan se on edellytys sille, että se tämmöinen suunnitelma löytyy. Nyt kun me ollaan sieltä käyttötalouden puolelta revitty nämä kartoituskustannukset, niin ei ole ollut, mutta kyllä me nyt yleensä niin kuin keskustellaan, ja seurat on tietenkin sit siinä vaiheessa, kun kisoja suunnittelevat, niin ovat yhteydessä hyvinkin etupainotteisesti, että kyllä semmoista niin kuin suunnittelua siinä kuitenkin harrastetaan, mutta ei sellaista, niin kuin, joka hyväksyttäisi lautakunnassa, niin ei ole sellaista suunnitelmaa, ei ole ollut. Joo. Joo, sitten tuolla spekuloitiin, että mitä sitten, jos Pasiliitien irtisanotaan, mutta... No näin voi käydä toki ja niin kukaan ei ole korvaamaton ja varmaan löytyy sitten kavereita tilalle. Että kyllä tuossa nyt vahva luotto aikaisemmin tätä kuntosuunnistushommaakin pyörittäneelle liikunnanohjaajalle, niin heitettiin syvään päätyyn ja tosiaan rupesi opettelemaan, että mikä se kuntosuunnistus ja suunnistus ylipäätänsä on ja niin poispäin. Ja hyvin se sieltä meni, niin eiköhän tämäkin homma onnistuisi. Ja täytyy sanoa, että ennen kuin mä olin tuossa, niin seuroilla oli suurempi rooli. Eli meillä liikuntasihteeri oli käytännössä se, joka siellä asiaa hallinnoi, mutta ei kyllä ymmärtänyt ehkä kartoituksesta ihan hirveästi. Ja sitten seurat oli siinä niin kuin aktiivisessa roolissa tukemassa. Ja kyllä iso rooli varmaan taisi olla linjoillakin, niin Hyvösen Eero Porvoon urheilijoista, niin tuki tässä hommassa silloin aika paljon kaupunkia, että jos ei sitä osaamista siellä kunnissa ole, niin tarjotkaa sitä. Joo. Tämä on todella hieno esimerkki Porvoon, ja aika lailla vastaavan tyylinen on tuo Lohjan kaupunki. Siellähän Lohjan liikuntakeskus Oy, joka on kaupungin omistama osakeyhtiö, niin omistaa ne Lohjan alueen kartat, ja vähän samantyylisesti siellä sitten tehdään yhteistyössä, mutta kuitenkin niin, että kaupunki omistaa kartat käytännössä. Että ei näitä montaa tämmöistä hienoa esimerkkiä Suomesta löydy ihan vastaavaa. Kangasala ilmeisesti kanssa on yksi. Näin, joo, mutta... Jokelaisen Pasi kommentoi tähän väliin, niin Kangasalla on hyvin samanlainen systeemi kuin Porvoossa, ehkä vielä enemmän niin kuin kunnan tai kaupungin omistamat ne kartat on Kangasalla. Että se olisi varmaan Suomessa se eniten... sen niin kuin toisen äärilaidan esimerkki, missä kartat on kunnan eikä seuran. Ja sitten taas näistä kuntapuolen niin kuin tukirahoista seuroille, niin ihan julkisia tietoja, esimerkiksi Turun kaupunki noin 20 000 euroa, Oulussa noin 13 000 euroa, että ne on, en tiedä onko ne kuntien budjeteissa vai onko ne käyttötalousrahoja niin kuin Porvoossakin, mutta että semmoisista summista puhutaan tuommoisissa niin kuin suurissa kaupungeissa. Joo, kiitos täsmennyksestä Pasi ja kiitos Pasille esityksestä. Sitten jos jatketaan toiseen hyvään esimerkkiin, niin Pikkolepistö Hauholta voisi ottaa mikrofonin käteen siellä päässä ja mennään toinen esimerkki. Okay. Hyvää ehtoota, kuuluuko ääni täältä Hattulan puolelta? Hyvin kuuluu. Joo, eli me tehtiin tämmöinen karttahanke
2018 SMY-kilpailussa käytettiin ekan kerran tätä karttaa, joka tämän tuloksena on syntynyt ja oikeastaan idea, mistä lähti liikkeelle, että tämmöisiä liiderrahoja voi kartoituksiin saada, niin oli 2016 vuonna, kun oli liiton järjestämä SM-kilpailun järjestelmä tämmöinen tilaisuus, niin siellä vaan joku puheenvuorossaan kertoi, että he ovat saaneet karttaa liidertukea ja se jäi kytemään korvan taakse ja rupesin selvittelemään, että miten tämä maailma voisi mennä ja tästähän tuli ihan hyvä projekti sitten. Mä kerron vähän kokemuksia siitä hankkeesta, niin otatko seuraavan kalvon? Mä hiukan päivitin näitä asioita, koska ne on muuttunut, kun tämä meidän hanke on muutaman vuoden vanha. Tuossa toi Pakari Jussi, joka harrastaa suunnistusta itsekin Lammen säkien väreissä, niin se on Linnaseutu ry, joka on täällä Hämeenlinnan alueella paikallinen liideryhmä, niin hän on siellä toiminnanjohtajana Jussin kanssa, katsoi vähän näitä kalvoja läpi vielä sitten, että ei ole kauheasti vanhentuneita tietoja, niin kohtuudella pitäisi tällä saplunnalla mennä nykyiselläänkin. Eli Jussi korosti semmoista asiaa, että näissä jokaisella liideryhmällä vähän erilaisia strategisia suuntauksia, mihinkä he rahojansa käyttävät. Ja ei tarkoita sitä, että jos jossain liideryhmä tekee päätöksen, että suunnistuskartta sopii heidän rahoitussuunnitelmiin, niin ei tarkoita sitä, että toisella alueella voisi näin käydä, että se vaihtelee vähän alueittain ja vähän sen linjauksien mukaan, missä ne painopisteet on. Mutta lainsäädännöstä tulee tämmöinen, että liider-hankkeen minimituki on 5 000 €. Ja sitten se tarkoittaa sitä, että kuinka paljon kustannukset siinä hankkeessa täytyy olla, niin siitä, että mikä tuo tukiprosentti on. Ja se on määrätty, että tukiprosentti voi olla maksimissaan 70%. Ja käytännössä se ei ole 70%, että tässä esimerkiksi Linnasoitu tällä hetkellä niin antaa 50%. Ja meillä tuo karttahanke oli sellainen, että siinä se tukiprosentti jäi johonkin 60 paikkeille. Mutta ihan merkittävä tuki kuitenkin. Ja sitten jos on jotain pienempiä hankkeita, näitä leader-hankkeita, niin niitä voi kasata semmoisiksi nämä leader-ryhmät, että kerää tämmöisiä teemahankkeita, sateenvarjohankkeita, että ne niputtaa niitä yhteen ja saavat sitä kautta sitten tuon minimitukimäärän katettua. Toki suunnistuskartoituksessa se, että kyllä tuo 5 000 € minimituki tulee aika helposti sitten vastaan. Ja sitten se oma rahoitusosuus, mikä siitä jää jäljelle, niin se voi olla talkoa työtä, taikka sitten se pitää olla niinku semmoista ikään kuin yksityistä rahaa, että se ei voi olla mitään niinku kaupungin tukea enää sille kartalle, että siihen avustusmaksimiin lasketaan mukaan EU-rahat ja kaupungin rahat, että jos kaupunki maksaa karttatukea, niin se täytyy huomioida sitten tuossa avustuksen summassa. Talkoa työtä, jos kirjataan hankkeelle, niin siitä vaaditaan sitten tarkka kirjanpito, millä tavalla sitä talkootyötä tulee, ja siinä on tietynlaiset niin kuin EU-maailmasta tulevat lomakkeet, joilla se pitää sitten allekirjoittaa jokainen tehty talkoo kerta aina sen henkilön, joka sen tekee. Se on tarkka proseduuri, mutta ei mikään mahdoton sekään. Avustushakemukset jätetään tämmöisen hyrräjärjestelmän kautta. Se on mun käsittääkseni sama järjestelmä, mitä käytetään maanviljelijöiden avustushakemuksien jättämiseen. Ja se järjestelmän käyttäminen on suhtkot simppeliä. Et eniten siinä niin kun jumppaa tulee siitä, että miten tämmöisen yhdistyksen saa sinne vietyä avustuksia hakemaan. Ja siinä oli aiemmin hiukan erilaisia menetelmiä, että siinä on nyt muuttunut, että se menee tämän suomi.fi-tunnistejärjestelmän kautta. Mutta siinä kohtaa tarvitaan sitten niin kun seuran taikka yhdistyksen virallisia allekirjoituksia, taikka sitten vähintään virallisilla allekirjoituksilla muodostettuja valtakirjoja, jotta saa ne asiat tulille ja valmiiksi. Tuossa me tehtiin se hanke sillä tavalla, että me haettiin tukea kartoittamiseen, ei haettu valmiiseen karttaan. Ja tässä on niin kuin sellainen, että kun haettiin kartoittamiseen, niin silloin sitä ei tarvitse sitä painettua tuotetta jakaa ilmaisiksi jossain. Mutta jos me olisi haettu karttaan, joka olisi sisältänyt myöskin sen painamisen, niin silloin se olisi ollut se, että periaatteessa kartta olisi pitänyt olla jossain jaettavana ja varsinkin tuommoista SM-tapahtumaa varten. Ja muutenkin sitten niin kuin selkeyttääkseen sitä, että miten sitä maastoa käytetään maanomistajalupien ja muiden osalta, niin se on ehkä parempi, että se pysyy jollain tavalla lapasessa, että niitä karttoja ei tuolta
Tuulosen tiskistä voi kuka tahansa vaan ihan vapaasti hakea. Se vaati selvittelyä ja työtä, että sai hankkeen kasaan. Lahden seudulla oli tehty Leader-karttahankkeita jo ennen meidän hankkeita, ja mä olin sinne seuroihin yhteydessä ja sain sieltä sitten niin kuin heidän hakemuksessa käyttämiään tekstipätkiä hyödyksi. Ja sehän pitää niin kuin perustella niissä hakemuksissa sillä tavalla, että karttaa ei tehdä vaan niin kuin yksittäistä SM-kilpailua varten, vaan sen kartan tehtävänä on elävöittää maaseutua. Sitä varten nämä leader-tuet on olemassa ja pitää perustella sitten semmoisista vinkkeleistä, että kun se kartta tehdään, niin siinä kartoituksen ympärillä sitten tulee tapahtumia ja se tarkoittaa taas majoitusvuorokausia alueelle ja se tarkoittaa yhteisöllisyyttä ja toimintaa, kun järjestetään niitä tapahtumia ja se tarkoittaa niille paikallisille asukkaille mahdollisuuksia suunnistaa kuntosuunnistusta ja kaiken näköisiä muita tämmöisiä näkökohtia kannattaa siinä hakemuksessa sitten nostaa esille. Mut tärkeä juttu näissä on se, että heti siinä alkuvaiheessa, kun lähtee hanketta pohtimaan, niin heti ekana ottaa yhteyttä siihen leader-ryhmään, leader-ryhmän toiminnanjohtajaan tai johonkin, minkä näköisiä konttoreita niillä nyt sitten ympäri Suomea onkin, ja lähtee keskustelemaan, että tämmöinen hanke täältä olisi tulemassa, niin niillä on rahaa, jota niiden tehtävä on jakaa eteenpäin, ja ne mielellään sitä jakaa järkeviin hyviin hankkeisiin, ja kun niitä järkeviä hankkeita yhteistyössä heidän kanssa rakentaa, niin siinä on sitten molemmille puolille selkeä etu siitä hommasta. Laitatko seuraavan? No sitten tämä tukimaailma ylipäänsä, on kyseessä EU-tuet, leader-tuet, tai mitä tahansa tukea, niin tarkoittaa sitä, että jos tapahtuu jotain, mitä tahansa pientäkin siinä hankkeessa, joka poikkeaa siitä, mitä on alkuvaiheessa siitä hankkeesta kertonut, niin niihin kaikkiin muutoksiin pitää etukäteen hakea lupa. Et esimerkiksi me oltiin arvioitu tietynlainen summa, että paljonko se karttahanke kaikkinensa 26,4 kilometriä kartattiin, niin paljonko se maksaisi ja sen perusteella haettu tuet. Ja sitten kun rupesi niin kun näyttää siltä, että me päästäänkin niin kun edullisempaan kustannustasoon kuin mitä me on alkuun vuntsittu, niin me saatiin laajennettua hiukan sitä kartoitusaluetta, niin kysyttiin lupaa siihen, että saadaanko laajentaa aluetta, saatiin lupa. Sitten kun meillä kävi sillä tavalla, että siinä hankkeessa oli edelleenkin niin kuin rahaa jäljellä, niin sitten me saatiin sitten tehtyä muutoshakemuksien kautta siihen, että me pystyttiin niin kuin OCAT-lisenssejä esimerkiksi hankkimaan muutamia sitten käyttöön, jolla voidaan sitten tiedostoa työstää eteenpäin ja tehdä sitten niitä tarpeellisia toimenpiteitä, mitä OCAT:illa kartoille tehdään. Kaikki aikataulumuutokset, kaikki on semmoisia, aina pitää kysyä lupa etukäteen. Jos kysyy jälkikäteen, niin siinä on aina se riski, että sitten menettää sitä tukea. Ja varsinkin semmoiset, että jos jollain momentilla siinä hankkeessa on ylimääräistä rahaa ja toisella momentilla ei ole rahaa, niin momentilta toiselle sitä ei voi niin kuin siirtää sillä, että ostanpa tuolle toiselle momentille jotain, vaan lupa etukäteen pitää kysyä. Hankkeesta piti olla hyvä erittely kirjanpidossa ja ELY tarkasti sitten hankkeen lopuksi, että kaikki on mennyt sillä tavalla, kun pitää mennäkin. Ja näihin on nyt uudistuksia tullut ja tulossa, että ei ole välttämättä enää jatkossa niin tarkkoja noi tarkastusproseduurit sitten hankkeen lopuksi. Toki siinä jää sitten riskiä siihen, että jos se ei olekaan kaikki asiat tehty kunnolla, niin sitten se voi narahtaa jossain kohtaa myöhemmin. Kaikki laskut, liitteet pitää tietää, mitä on maksettu. Ja yksi muodollisuus siinä oli tämä rahoitusosuuden laskenta. Että kun se raha ei ole pelkästään EU-rahaa, mitä täältä leader-rahoituksen kautta tulee, vaan siellä on kuntarahoitusosuuksia ynnä muita, niin mystinen, kryptinen maailma, miten se jakaantuu niiden kesken, niin se kansi sen yhteisön kanssa tarkastaa ennen kuin maksatushakemuksia jättää. Tuosta toi vielä viimeinen, että kaikki on niin kuin itsenäisiä yksiköitä, niin siihen on vaikea niin kuin vedota, että tuolla saatiin, niin miksei me saada. Niillä on jokainen omat painotukset olemassa. Otatko vielä sen viimeisen? Tuohon hiukan vielä koostin yhteenvedoksi loppuun näitä, että miten tämä homma niin kuin aikataulullisesti menee, että eka yhteyttä leader-ryhmään, sitten
hakemuksen valmistelu sinne hyrrään. Kannattaa niin kuin tekstejä kirjoitella etukäteen. Ne on semmoinen lomakkeisto siellä taustalla, mihinkä tota sit niitä pitää kerätä. Ja siinä tarvitaan virallisia päätöksiä, että seuraavalla pitää olla dokumentoidut päätökset, että ollaan päätetty tämmöistä tukea hakea. Muun muassa semmoisia pitää olla liitteellä siellä. Ja sit tota, kun hanki on kuitenkin seuraava suuri karttahankekin, niin siitä pitää tarjouskilpailutus järjestää. Ei tarvitse olla mikään julkisen hankintalain mukainen tarjouskilpailutus, kun se summa pysyy, onko alle 50 000 euroa tai jotain sellaista luokkaa. Sitten mennään ylitte siitä, niin tulee julkinen hankintalakikin jollain tavalla määräämään tätä maailmaa. Mutta tota, kolme tarjousta pitää olla kartoituksen kokoisista hankkeista ja tota, sit tarjousvertailu ja valintaperusteet siihen, että millä perusteella tietty kartoittaja valitaan. Ei tarvitse valita edullisinta, voi tehdä laadullisia mittaristoja, millä sen valinnan tekee, mutta tota, pitää olla selkeät perusteet olemassa, että miksi siihen kartoittajan ollaan päädytty. Ja sitten on selkeä, kun kartoittajan kanssa tekee sopimuksen siitä, että mitä homma maksaa, millä tavalla kuviot menee, selkeä mustaa valkoisella, että kuinka homma etenee. Meillä kilpailutuksen perusteella Jussi Silvennoinen valittiin tekemään tätä Potukankaan kartoitusta, ja voi kyllä sanoa, että kaikki meni just eikä melkein sillä lailla kuin pitää, että tota, oli kyllä siitäkin vinkkelistä hyvä hanke. Leader-toiminnasta pitää sitten niistä kartoissa olla logot näkyvissä, kun tota kartta on leader-tukea saanut. Nyt tuolta leader-ryhmästä tulee niitä tietynlaisia logoja, jotka pitää olla tota, painetussa näkyvissä. Ja sitten he toivoo sitä, että leader-hankkeen, kun rahoitusta on saatu, niin se saa myöskin jonkunnäköistä julkisuutta. Että aina on hyvä joku paikallislehti juttu koittaa saada aikaiseksi. Maksatushakemuksista tuossa kerroin, tuo kertakorvausmenetelmä ja loppuraportointi ja seurantatiedot. Että on tässä niin kuin pikkusen byrokratiaa, mutta ei tämä niin kuin mahdoton homma ole viedä läpi. Ja kun kerran on vienyt, niin tuolla kerralla menee paljon helpommin. Että hyviä potteja rahaa täältä saa, että jos meillä se karttahanke oli tota, se oli suuruusluokkaa 40 000 euron hanke, missä me tehtiin se iso kartta ja tota, siihen saatiin tuommoinen 60% tuki, niin kyllä se on niin kuin isoja rahasummia, mitä tästä liikkuu näiden tukien kautta. Kannattaa käyttää hyödyksi. Tässä oikeastaan, mitä olin varautunut kertomaan, jos on jotain kysyttävää, niin sopii kysyä. Joo, kiitos. Ihan pari kommenttia täältä tulee mieleen ensinnäkin, että onko sillä, että nämä rahat saa aina jälkikäteen, että seuralla pitää olla semmoinen likviditeetti kunnossa, että pystyy ensin maksaa laskut ja sitten siinä on joitakin kuukausia viivettä, että koska ne rahat tulee tilille. Joo, näissä ei ole mitään etumaksukuvio, että sitä voi matkan varrella hakea osamaksatuksia niihin, ja sitten kun kaikki on valmista, niin hakee loppumaksatuksia. Joo, siitä tulikin just kommentti, että jossain päin on ollut tämmöinen vastaava tilanne, että on joutunut jonkun aikaa odottamaan näitä rahan saamista, mutta... Tuossa tota, varmaan niin kuin ainakin se, että kun sen leader-päätöksen on saanut, eli hankettahan ei saa käynnistää ennen kuin on päätöksen saanut siitä leaderistä. Niin sitten tavallaan toi, jos maksatus on jumissa, niin sitten se on monesti kiinni kyllä siitä, että heillä on raha varattuna siihen, että ne maksaa sen rahan kyllä saman tien pois, mutta heillä pitää olla liput ja lapu kaikki kunnossa, että sen rahan saa. Joo. Näitäkin vastaavia hankkeita varmaan on ollut, tiedän ainakin, että Kuopion suunnistajilla on ollut myös EU-rahoitteisia hankkeita ja varmaan on myös muitakin seuroja ja tässä... Liiton päässä keskusteltiin, että tässä olisi semmoinen hankeneuvoja ihan paikallaan suunnistusseuroille, joka neuvoisi jo tätä hakemusvaiheessa eri seuroja hakemaan tätä tukea, koska tämä on varmaan myös sellainen tukimuoto, joka olisi mahdollista moninkertaistaa todennäköisesti. Kyllä, joo. Liiton karttahenkilönä Jokelaisen Pasi täällä kommentoi tähän väliin, niin mikä minulla on... Niin kuin tieto ja kokemus kertynyt, niin näitä hyvin samantyyppisiä hankkeita, mitä Lepistön Mikko nyt Hauholta esitteli, niin niitä on ollut noin 15 vuoden ajan Suomessa erittäin hyviä eri puolilla Suomea. Ja mikä tuli tuossa Mikollakin esille, että
jollain tavalla se voi olla vaikea se hankkeen käynnistäminen ensimmäisellä kerralla, mutta tosi moni seura niistä on selvinnyt näköjään, ja niin kuin Mikkokin sanoi, niin hyviä rahoja sieltä on saatu ja on saatavissa, että kyllä tähän kannattaa niin kuin ponnistella seuroissakin. Ja niin kuin Mikael sanoi, että voisihan meillä olla semmoinen yhteinen hankeasiantuntija liiton puolesta, mikä sitten niin kuin konsultoisi näitä asioita, mutta että hyviä kokemuksia ja hyviä asioita on saatu paljon aikaiseksi. Me on niin kuin leader-hankkeena tehty, myös tehtiin semmoinen kalustohanke sitten kanssa, että missä me uusittiin meidän seuran Emmet-leimasin kalustoa ja hankittiin rastilippuja ja aggregaatteja ja rakennettiin kalustovajaa ja saatiin 70% siihenkin sitten niin kuin leaderitukea. Ja sitten oli yksi hanke, tässä tehtiin ihan kylällä, missä asutaan, niin tehtiin koti- ja kouluyhdistyksen voimin frisbee-golfirata tuohon leader-tuelle. Näitä kun jossain kohtaa opettelee sen byrokratian, niin sitä pystyy sitten monistamaan aika monessa jutussa, että miten sitä saa viettyä hyviä juttuja eteenpäin. Timo laittoi tosi vuoden päälle. Okay. Joo. Kiitos. Mä just vielä seuraan sitä, että kun tulee jotain kommentteja, että onko ne relevantisti vielä tähän liittyvää, mutta jos tulee myöhemminkin näitä kommentteja, niin sitten asianosaiset henkilöt pystyy vastaamaan jälkikäteenkin vielä tai tämän webinaarin myöhemmässä vaiheessa. Mutta Kiitos Hauhan suuntaan hyvästä toisesta esimerkistä. Sitten kun mennään, tässä ei varmaan nyt tarvitse mitään taukoja pitää, kun ollaan kaikki etänä, niin kukin pitää omia teknisiä taukojaan omien tarpeidensa ja halujensa mukaan, mutta me jatketaan täällä saman tien tätä asian paukutusta eteenpäin. Ollaan sopivasti semmoisen 15 minuuttia tästä aiheesta edellä, mutta se ei millään tavalla nyt haittaa. Jokelaisen Pasi hieman alustaa maanomistusoloista ja jokamiehen oikeudesta Suomessa, mikä liittyy toki tähän karttateemaan hyvinkin olennaisesti ja varmasti erityisesti tämmöisenä omatoimisuunnistusvuotena tullut uusia näkökulmia aiheeseen. Ole hyvä Pasi sieltä. Kiitos Mika. Jokelaisen Pasi on täällä äänessä. Olen siis liiton karttahenkilö, käytetään nimitystä kartta vastaava, karttasihteeri, karttavalvoja, milloin mitäkin, mutta puhutaan nyt ja kerron vähän aikaa maankäyttöluvista, jokamiehen oikeudesta. Ei nyt mennä niin kuin yleisesti, mitä se jokamiehen oikeus on, mutta mitä se lähinnä tänä vuonna, vaikka meidän oma toimirastien aika on vaikuttanut ja vaikuttaa mitä niin kuin erikoisuuksia on tullut esille. Nyt se esityskin on siellä näkyvissä. Muuten maankäyttöluvista suunnistukseen seuroilla on varmasti omat hyvät tapansa lupa-asioissa. Seurat osaa hoitaa maanomistajilta luvat silleen, niin kuin yleensä on ne hoitanut. Eihän siihen mitään yhtä ja ainoaa oikeaa tapaa ole. Tuossa taisi jo Porvoon esimerkissäkin tulla, että siellä on ihan suulliset luvat riittänyt tähän asti, että Jukola on vasta sitten. Tämä Jukolan kokoluokka on se, mihin kirjallisesti tehdään. Tiedän, että monessa paikassa kirjalliset luvat on ihan kuntosuunnistuksiinkin maanomistajilta. Mutta muuten lähtökohtaa tähän suunnistukseen ja maankäyttölupiin, niin iltarastitkin, se on järjestetty tapahtuma, silloin se tarvitsee luvat maanomistajilta. Ei riitä joka miehen oikeus enää iltarastille. Se on vähän semmoinen häilyvä käsite, että minkä verran me voidaan suunnistaa joka miehen oikeudella ja mikä tarvitsee luvan, mutta silloin kun se on tälleen järjestetty virallisesti, siitä on tiedotettu lehti-ilmoitus netissä tietoa, somessa tietoa, niin silloin se ei enää mene joka miehen oikeudella. Eli kuntorasteille tarvitaan luvat ja etenkin ne tämmöiset kuntorastien keskuspaikat, missä autoja pysäköidään, mihin liikennöidään, niin olisi se niin kuin ikävä tilanne, että siellä on 100 kappaletta henkilöautoja jossain metsätien risteysalueella ja jossain kentällä siellä metsän keskellä ja maanomistaja sattuu vaikka paikalle tulemaan, jos ei siihen niitä lupia ole, että tämmöistä ei saisi tapahtua ja toivottavasti ei tapahdukaan. Mutta sitten tämän vuoden tavallaan hieno asia, mitä korona-aikana on jotakin hyvääkin tullut esille,
niin uusi toimintamalli meille suunnistukseen oma toimirasti tai millä nimellä käytetäänkään, mutta puhutaan nyt oma toimirasteista. Niin oma toimirastien kautta voisi tietenkin tulla myös ongelmia tämmöisiin lupa-asioihin maankäyttöön. Oma toimirastit sinänsä on loistava palvelu, loistava tuote ja varmasti oma toimirastit jatkuu myös korona-ajan jälkeen tavalla tai toisella, että se on tänä vuonna varmaan eri puolilla Suomea huomattu, että tämähän oli niin sanotusti tämmöinen hyvä lisä tähän suunnistukseen, se tulee jatkumaan. Mutta miten se kannattaa ja pitäisi huomioida nyt maanomistaja lupa-asioissa, niin tavallisilla kuntorasteilla, jopa kansallisissa kisoissa, se lupa on yleensä käsittänyt sitä, että siellä nyt yhtenä päivänä, yhtenä iltana suunnistetaan, tai ainakin maanomistajille on tällä tavalla kerrottu asiasta, ja maanomistajat on siihen tottunut. Ne on nähnyt, että no niin, nyt ne on ne rastit tänä iltana, vaikkapa nyt torstai-iltana, ja autoja liikkuu siellä yksityistiellä sinä iltana, ja suunnistajia liikkuu ehkä aika lähellä pihapiiriäkin, mikä on ollut ihan ok. Mutta entäs sitten, kun onkin tämmöinen oma toimirasti aika, niin sanotusti se häiriö, niin sehän voikin kestää useita viikkoja koko kesän. Kesän autoja liikkuu, autoja pysäköi siellä jossain yksityistien päässä, suunnistajia näkyy lähistöllä paljon. Niin en nyt ihan tarkalleen tiedä, että miten se olisi tänä kesänä vaikuttanut, onko niitä ongelmia tullut, mutta jotakin pientä on kuulunut, että maanomistajatkin on jo vähän kyseenalaistanut, että kauanko tämä niin kuin kestää tai mitä tämä tarkoittaa, että kun siellä joka ilta niin kuin niitä autoja tulee ja menee ja suunnistajia liikkuu, niin tämä on nyt hyvä sitten huomioida jatkossa. Tosiaankin näin, että ymmärtääkö maanomistajat tämän uuden tavan, onko ne maanomistajaluvat sovittu silleen, että siellä niin kuin jatkuvasti liikutaan. Ja jos se on ongelma, niin eihän niitä tämmöisiä isoja omatoimirasteja sitten kannata järjestää muualla kuin jossain julkisilla ulkoilualueilla, että se on se paikkakunnan hiihtoladun tai pururadan parkkipaikka, se pysäköintialue ja se tämmöinen yleinen ulkoiluliikunta-alue sitten se paikka. Että kun lupa-asioita selvitätte maanomistajan kanssa, niin on varmaan ihan kohteliasta selvittää tämäkin seikka, että siellä mahdollisesti on tämmöistä jatkuvampaa käyttöä ja liikettä sille suunnistukselle. Ihan kävijämääristä nyt on monelta paikalta se tieto, arvioita ja ihan nyt tilastojakin olemassa, että on niin kuin moninkertaistunut tai ainakin reilusti kasvanut kuntosuunnistuksen harrastusmäärä tänä kesänä. Tietenkin se viime kevät, kun korona-aika alkoi toukokuun siinä, kun ei oikein mitään muuta voitu harrastaakaan melkein liikuntaa, kun mennä yksin metsään suunnistamaan, niin se oli niin kuin se raju lähtö, mutta tiedän esimerkiksi omalta seudulta, missä Kajaanissa ja Kainuussa on, niin meillä on Kajaanissakin niin lähes kaksinkertaistunut kuntosuunnistuksen kävijämäärä tänä kesänä verrattuna monen aikaisempaan vuosiin. Täällä puhutaan suuruusluokasta, että se normaali kesän kuntosuunnistuskävijämäärä on ollut noin 3000 henkeä, niin nyt me on ihan, kartta meneekin perusteella, päästy noin 6000 kävijää. Eli 3000 6000 on kuntosuunnistajien määrä noussut täällä. Ja niin tokihan se näkyy silloin siellä myös näillä suunnistuspaikoilla, että tämmöinen liikehinta ja liikkuminen, autojen pysäköinti siellä jatkuu. Näette siinä esityksessä on tuommoinen esimerkki karttapala, se on ihan aito omatoimirastien yksi nurkka täältä Kajaanista. Tuossa hyvin tyypillinen tilanne siellä perimmäisen metsäautotien päässä on noin 10 autolle parkkitilaa. Sinne kuljetaan muutaman maalaistalon ja pihapiirin läheltä tuonne alueelle. Ei olisi edes normaalia iltarastia niin kuin koskaan voitu tuohon pysäköintipaikkaan järjestää, koska tilaa ei riitä sinne. Mutta omatoimirastiaika on tämänkin tämmöisen niin kuin edun tuonut tähän, että nyt on voitu niitä omatoimirastia pitää paikoissa, missä ei niin kuin normaali iltarasteelle löytyisi vaikka pysäköintitilaa. Mutta tämän tyyppisissä paikoissa on hyvä jollain tavalla tiedottaa niitä tuon paikallisen yksityistien omistajia, asukkaita, että nyt siellä nyt vaikkapa kuukauden ajan on säännöllisesti sitten sitä autoliikettä ja joku aina suunnistaakin siinä lähellä. Ei siitä mitään ongelmia tässäkään tapauksessa onneksi tullut, mutta jos ei olisi kerrottu, niin varmaan sitä olisi jo paikalliset asukkaat vähän kysynyt ja ihmetellyt.
Tämmöiset asiat näin niin kuin alustukseksi, pohjustukseksi, kun oma toimirasti aika varmasti tässä jatkuu tulevinakin vuosina, vaikka korona-aika toivottavasti jossain vaiheessa loppuu. Nythän näyttää taas siltä, kun katsotaan ihan tämänkin päivän uutisia, että tässä voi, jos on lumeton talvi Etelä-Suomessa, miten pitkään onkin, niin siellä on taas oma toimirastille hyvinkin kysyntää tulevina viikkoina. Minulla ei tästä muuta. Joo, Lammikolla hyvä kysymys, että ei vain tiedottaa, vaan yksityistiestä täytyy kysyä myös lupaa. Näistä minulla on ainakin tietoa niiltä paikkakunnilta pääkaupunkiseudulla Tampereella, että on todella tarve sopia tiekuntien kanssa tienkäytön lupaa niille rasteille. Niin se lupahan voi olla se, että käytetään yksi kerta kesässä, kaksi kertaa kesässä, mutta nyt kun onkin uusi tilanne, että sitä käytetään 100 vuorokautta yhteen mennoon, vaikkakin ehkä sama automäärä, mitä olisi ollut normaali iltarasteelle, mutta ei välttämättä se tien omistajat ja asukkaat niin kuin sitä huomioi, että montako autoa kävi, mutta ne huomaa vaan sen, että koko ajanhan sillä käytiin, vaikka on niin kuin yhdelle päivälle ollut se sopimus. Hyvä tuo Lammikon kysymys. Joo, kiitos Pasi ja pari kommenttia, että varmaankin on näin, että ensi vuoteen myös jatkuu nämä meidän koronatoimenpiteet ja se todellisuus sen taudin kanssa, niin varmasti sen takia jo pelkästään on oma toimirasteja myös ensi vuonna ja miksei muutenkin, koska se on hyvä toimintatapa ollut, että se on hyvä, että näihin kiinnitetään huomiota sitten seuroissa, ettei tule ongelmia, että itselleni on tullut tänä vuonna ihan muutamakin yhteydenotto maanomistajilta tänne suunnitusliittoon, että ei ole pyydetty lupia ihan iltarasteille esimerkiksi, ja maanomistaja on kieltänyt, ja siitä huolimatta siellä käydään, niin niihin on sitten ikävä täälläkin saakka sitten vastata yhteydenottoihin. Mä kommentoisin kanssa tätä jokamiehen oikeutta muutamalla sanalla. Tämä on Suomen lainsäädännössä tietysti erittäin hieno juttu kansainvälisestikin ottaa, että meillä on tällainen, mutta tähän ei ole meillä ei ole mitään jokamiehen oikeuslakia, jossa tämä on selvästi ja tarkkarajaisesti määritelty, että mitä se tarkoittaa. Ja itse olen tässä tänä vuonna, nyt kun tämä omatoimisuunnistus lähti räjähdysmäisesti liikkeelle, niin olen miettinyt sitä, että tämä on meille ihan lähivuosina niin kuin tämmöinen määrittely, kysymys myös. Nythän huippusuunnistajat harjoittelee niin, että ne ottaa puhtaan kartan ja piirtävät siihen radan ja lähtevät suunnistamaan. Ei he tarvitse sitä rastilippua sinne. Mutta sitten kuntosuunnistaja ja omatoimirasteilla, kun lähtee tämmöinen vähempi lajia harrastanut, niin sillehän se rastilipun vieminen tai jonkun merkin vieminen sinne maastoon on tärkeää, että se tietää, että hän löysi sille oikealle paikalle. Mutta mä luulen, että tässä hyvin pian tulee tällaisia sovellutuksia nyt, että meillä GPS-kelloon siirretään se suunniteltu rata, onko se oma toimirata tai itse tehty rata, ja se kello piippaa sitten, kun sä oot siinä oikeassa koordinaatissa. Ja tällaisia sovellutuksia on kuulemma jo tehty, mä en ole itse vielä kokeillut, mutta mä luulen, että tämä tulee liittymään myös tähän rajanvetoon, että milloin ollaan järjestetyssä tapahtumassa ja milloin ei olla järjestetyssä tapahtumassa. Mutta yhtä kaikki mun täytyy sitten tietysti korostaa sitä, että ei meillä ole varaa niin kuin näiden maanomistajien kanssa niin kuin ottaa mitään riskejä ja leikitellä. Että tämä mun kommentti ei yhtään tarkoita sitä, että halusin väheksyä sitä maanomistajien oikeutta rajoittaa sitä liikuntaa järjestettyä liikuntaa omalla maallaan. Joo, ja sitten vielä tuohon kommenttiin, että lisääntynyt maksullisuus tiehoitokunnissa, niin se on meidän suunnistajien ja seurojen ja tapahtumajärjestäjien yhteinen intressi, että maanomistajat ei perisi meiltä maksuja maaston käytöstä. Että tästä on nyt muutamia esimerkkejä ollut viime vuosina Suomessa, että maanomistaja haluaa korvauksen siitä, että siellä järjestetään esimerkiksi kansallista suunnistuskilpailua ja muutama tapahtuma on peruuntunutkin sen takia, että ei seuroilla ole järkeä eikä varaa eikä mahdollisuutta maksaa siitä, niin koitetaan pitää siitä huolta, että ei ajauduta siihen tilanteeseen.
Ja maanomistuksessa on se erikoispiirre vielä tällä hetkellä, että kun tämä maanomistus pirstaloituu yhä enemmän ja yhä useampi on perikunnan omistuksessa ja omistus on esimerkiksi sitten pääkaupunkiseudulla, eikä ole enää sitä perinteistä isäntää, keneltä näitä lupia kysytään, niin siinä on myös omat haasteensa tulevaisuudessa, joka ehkä jopa kasvaa verrattuna, mitä se on tällä hetkellä. Näin. Mutta kiitos Pasi tästä osa-alueesta, mikä linkitty täysin tähän kokonaisuuteen. Me ollaan tämmöinen reilu vartti tästä aikataulusta edellä, mutta sillä nyt ei ole varmaankaan mitään suurempaa haittaa. Ja nyt ollaan saatu muutama hyvä esimerkki eri puolilta Suomea ja vähän tätä lainsäädännöllistä taustaa, niin nyt tämä loppuosa on tarkoitus käyttää tähän, että katsotaan, että mitä haasteita meillä on tähän ja muutostarpeita ja toimenpiteitä. Ajatus on, että me aletaan myös tekemään liiton päässä semmoista materiaalia teille seurojen edustajille ja seuroille, josta olisi sitten hyötyä tulevina vuosina, kun lähdetään tätä moninkertaistamaan tätä kuntien avustusta. Mutta kun tästä lähdetään liikkeelle nyt, niin kun Pasi päästettiin äsken ääneen, niin Pasi voisi mielellään jatkaakin. Pasilla on idea käydä läpi tätä liiton karttakoulutusta, eli mikä tarjota vielä tällä hetkellä on tähän aihepiiriin liittyen, niin ole hyvä Pasi. Kiitos, jatketaan tästä. Minä kerron nyt tämmöistä yleistä liiton tarjonnasta. Varmaan nyt tämänkin illan tilaisuudessa on teitä paikalla, ketkä ei kaikkea tiedä, että minkälaista suunnistusliitto tarjoaa ihan liiton kustannuksella liiton puolesta koulutusta vaikkapa karttoihin liittyen, niin esittelen tätä tarjontaa, eli tietyllä tavalla samanlaista tukeahan sekin on seuroille liitolta kuin vaikka liiton karttaraha, että liiton tuki voi olla tämmöistä koulutusta tai asiantuntija-apua. Eli suunnistusliitto tarjoaa seuroille koulutusta kartoitukseen ja ratamestarityön tukiohjelmiin, tämmöistä lähinnä ohjelmistokoulutusta kartoituksessa, tietenkin ihan käytännön maastokartoitusoppiakin. Ja se lähtökohta näissä on se, että liitto järjestää ja liiton kustannuksella liitto tarjoaa kouluttajat paikalle näihin tilaisuuksiin, mutta varsinaisesti tilaisuuden järjestäjä on joku seura tai alue tai seurayhtymä tämmöiselle kartoitus- tai ratamestariohjelmistokoulutukselle. Niin näin on toimittu nyt semmoinen noin 15 vuotta, että liitto ei, niin kuin olette ehkä huomannut, niin liiton puolesta ei tule semmoisia ilmoituksia, että liitto tarjoaa, että nyt jossakin on kartantekijöille tämmöinen ja tämmöinen koulutus ja pyytää sinne ilmoittautumaan, vaan siinä on niin kuin jo se seura ollut alkuperäisesti tilaaja sille tilaisuudelle. Toki ne sitten tiedotetaan liiton yleisessä koulutustarjonnassa, että sinne on mahdollista ja avointa tulla muillakin kuin sen varsinaisen järjestäjäseuran henkilöillä, mutta tämä on se lähtökohta, että seura järjestää tilaisuuksia ja liitto tarjoaa sitten sinne kouluttajat. Jos kurssilla on paljon osallistujia, niin voi tulla 2 tai 3 eri kouluttajaa sitten paikan päälle, että yleensä 1 tai 2 karttakouluttajaa on tämmöisissä tilaisuuksissa. Parhaillaan meillä on ollut jopa 15 koulutuspäivää vuoden aikana nyt. Korona-aika sitten sotki vähän tätäkin, ja jos tilanne tämmöisenä jatkuu, niin sitten erilaisena verkkokoulutuksena, niin kuin tämänkin illan tilaisuus, niin järjestellään sitten ainakin tämmöisiä kartan piirtämiskoulutuksia. Ja koulutusten aiheet, ne on tullut ihan puhtaasti tämän järjestäjäseuran tilausten ja toiveiden mukaisesti. Ei niin, että me liitosta päin niin kuin ehdoteltaisiin, että nyt tämmöinen kurssi, vaan on järjestetty sitä koulutusta sille tasolle, mitä se osallistujajoukko on tilannut ja toivonut. Hyvin tyypillisesti ja ehkä yleisin kurssimuoto, meillä on tämmöinen OCAD-ohjelman peruskurssi ja siihen ratamestariohjelman perusteita lisäksi. Se voi olla lyhyimmillään 1 arki-ilta, ehkä 2 arki-iltaa tai 1 viikonlopun päivä. Se on se normitappaus, mutta on myös kartoituksen jatkokursseja. Joskus parhaimmillaan niin, että ensin on se peruskurssi ja sitten vaikka puoli vuotta myöhemmin saman seuran tilaamana jatkokurssi. Jatkokurssilla jo tämmöistä pitemmälle menevää asiaa
karttapainotuksista, tulostuksista, kartta ulkoasu, kartta julkaisu, pohja-aineisto asioihin. Ja osallistujat ei läheskään aina ole kokonaan niitä kartan tekijöitä, oikeastaan valtaosa näiden kartta- ja ratamestariohjelmien koulutusten osallistujista on ihan muita kuin kartan tekijöitä. Siellä on ratamestareita, valmentajia, nuoriso-ohjaajia. Lähinnä niin, että ne tarvitsee sitä tietoa ratojen piirtämisestä erilaisilla ohjelmilla, ehkä pientä kartan muokkausta. Mutta kaikille se koulutus on meidän puolesta avoinna ja tarjolla. Ja tilausohjeet, lisätiedot, niin löytyy liiton netistä sieltä karttaosiosta kohta koulutus. Käytännössä minun kautta minun yhteystiedot sieltä löytyy, niin se ensimmäinen yhteydenotto ja sitten suunnitellaan teille ajankohtaa, paikkaa ja kouluttajatarvetta, miten sitten edetäänkin, mutta että minun kautta yhteys, niin siitä se lähtee etenemään. Ja se, mihin olisi myös mahdollisuus, niin tämmöiseen ammattilaistasoiseen koulutukseenkin olisi mahdollisuus, on niitä jonkin verran ainakin lähelle semmoisia ollut, mutta koska näitä on niin kuin tilausten ja toiveiden pohjalta järjestetty, niin suurin osa on ollut näitä tämmöisiä alkeis- ja perustason kursseja. Keskustelua välillä aina on siitä, että pitäisikö olla joku tämmöinen oikein ammattikartoittajien koulutussarja vaikka, mutta ei siihen toistaiseksi taas ole niin kuin resurssia ollut ja eikä ihan semmoista suoranaista tarvettakaan. Toki ihan tarvetta varmaan aina olisi, mutta mikä sitten se osallistujajoukko ja kohden, niin ei ole kovin paljon tuota ollut. Ja mitä muuta sitten tämän varsinaisten koulutuspäivien ulkopuolella, otatko vielä Petteri tai kuka käyttää, niin takaisin sen edellisenkin sivun. Eli siellä oli mitä on liiton toimesta saataville ihan kaikille kartantekijöille, ratamestareille. Meillä on tämä järjestelmä, että on suunnistusliiton karttavastaava. Siis minä tällä hetkellä, niin liiton palveluna liiton kustannuksella kaikille kartoittajille, ratamestareille tämmöistä ohjausta, neuvonta-apua on saatavissa. Kysymyksiä, ongelmanratkaisuja ratamestarityön tilanteesta, kartoitusohjelmistosta, vaikka ihan joku käytännön ongelma tai esimerkki kartoitustyöstä, niin voi olla minun yhteyksissä ja liiton puolesta autetaan ja ratkaistaan asioita. Myös tämmöisiä, mitä tänä iltana on tullut esille, näitä EU-hankkeita, rahoitusasioita, niin pientä apua niihinkin on liiton puolesta voitu antaa. Esimerkiksi erilaisten pakollisten tarjouskilpailuiden semmoisena taustatukena. Niin jos ei ollut aikaisemmin tiedossa, niin tämmöisiä apuja liiton puolesta järjestetään kouluttajat teidän kartoitustilaisuuksiin ja myös te ihan henkilökohtaista neuvonta-apua on saatavissa. Siinä taisi olla vielä seuraavalla sivulla sitten pikkusen tuommoista, jos vaihdetaan sivua. Mistä muualta tietoa, keskustelua, lisätietoja voi saada, niin nykyiset tietenkin nettipalstat on täynnä tämmöistä kysymyksiä ja vastauksia. Siellä voi olla hyvää ja huonoakin tietoa, mutta että nostin tuohon nuo kaksi erilaista Facebookin alla toimivaa ryhmää. Meillä on suomalainen suunnistuskartoittajien keskusteluryhmä, löytyy Facebookista nimellä Suunnistuskartoittajat. Jos haluaa, niin sinne voi liittyä. Se on ihan yksityisen henkilön ylläpitämä ryhmä, mutta on sovittu silloin, kun ryhmä on perustettu, että minäkin Suunnistusliiton puolesta seuraan sitä ryhmää ja tarvittaessa niin kuin liiton puolesta vastaan, mitä siellä esiintyy. Ja sitten suomalaisen ryhmän lisäksi on tuommoinen kansainvälinen keskustelu, löytyy myös Facebookista omalla nimellään sieltä Orienteering Mappers International -ryhmä. Niin se on sikäli hyvä, että sitä ihan kansainvälisen suunnistusliiton IOF:n karttahenkilöt myös ylläpitää ja seuraa, että mitä keskustelua siellä käydään, niin siellä hyvin nopeasti voi olla myös ihan se virallinen IOF:n kommentti sitten näkyvissä. Nyt kun on näitä uusia kuvausohjeasioita tässä viime vuosina valmisteltu ja tullut voimaan, niin aika laajaa ja voimakasta keskustelua nimenomaan tuolla kansainvälisen ryhmän sivustolla ollut.
Että näitä voi seurata, jos kartta-asia kiinnostaa ja ei ollut vielä tiedossa tämmöisestä yleisestä karttatiedottamisesta. Että kyllä mä tuolla suomalaisessa suunnistuskartoittajat keskusteluryhmässäkin, niin aina tämmöiset suunnistusliiton karttatiedotteet, vaikka nytkin viimeisimpinä liiton karttarahan hakemisesta, niin samalla ne on tuolla keskusteluryhmässä. Tästä ei varmaan muuta, mutta meillä on tullut kysymyksiä, mitä en tässä itse ehtinyt seuraamaan, mutta vastaillaanko näihin nyt? Onko Mika sopiva aika? Tosiaan tuli tuonne kysymyksiä ensinnäkin noista maanomistajien yhteystiedoista. Meillä liitolla niitä ei ole ja meille ei ole sellaista yhteyttä, mistä me niitä saisimme. Toki on ollut joskus keskustelua siitä, että me kävisimme maanmittauslaitoksen kanssa tästä asiasta neuvotteluun, mutta toistaiseksi sellaista ei ole käyty. Ja maanmittauslaitoksesta tosiaan pieniä määriä saa ilmaiseksi, mutta sitten jos enemmän haluaa, niin se on maksullista toimintaa, jolla he niitä myy sieltä sitten ulos. Eli maanmittauslaitoksesta ne joka tapauksessa saa, ja se on tosi totta tosiaan, että niitä on aikaisemmin saanut vähän muualtakin, mutta etenkin tämän uuden tietosuojalain voimaantulon jälkeen, niin asia on selkeästi tiukentunut ja sinänsä vähän hankaloitunut. Sitten tuohon, mikä on liiton linjaus sprinttikarttojen maankäyttölupa-asiaa, niin luvat on hankittava. Se on työlästä, se on ihan tiedossa, siis sprinttisuunnistuksen järjestäminen kaikkinensa niin on työläsoperaatio, mutta että luvat on oltava kunnossa, on se sitten maa, metsämaata tai kaupungissa pihamaata, niin ei se siitä asia sinänsä muutu mihinkään. Oliko sinne vielä jotain? Niin, minä voisin tältä kommentoida, että tuossa maanomistajatietojen saamisessa sekin vähän vaihtelee, eli se ainut ja oikein virallinen paikka on se maanmittauslaitos, mutta ne samat tiedothan on monilla kuntien viranomaisilla metsänhoitoyhdistyksillä, että jos siellä niitä niin sanotusti hyviä tuttuja on, niin saattaahan ne sieltäkin saada, että eri puolella Suomen eri seuroissa vähän erilaisia tapoja hankkia niitä maanomistajatietoja, mutta että se maanmittauslaitoksen rekisteri on se, niin kuin mistä ne varmasti saa ja virallisesti. Mä en tiedä mikä se tarkka määrä on, mutta se on ehkä 10 kappaletta, niitä saa ihan kysymällä ilmaiseksi, ja tiedän, että jossakin on sitten niin kuin seuraavana päivänä toinen henkilö kysynyt sitten taas seuraavat 10, että jos se raha on siinä se niin kuin kynnyskysymys, niin tälleenkin niitä on hankittu. Näihin epävirallisiin reitteihin tavallaan täytyy se sanoa, että heillä ei ole niitä siellä käytännössä lupa antaa, eli he menettelee virheellisesti siinä. Juuri näin. Että en mielellään lähtisi niin kuin, ja olkaa sen oma asia tietysti, mutta kyselemään sillä tavalla, joku saattaa hyvää hyvyyttä antaa ja rikkoa siinä sitten kyllä sääntöjä sillä kohtaa, jos niitä luovuttaa. Ja näin, mutta tuo sprinttikartta-asia tässä oli, että minkälaisia lupia sinne, niin se tuli jo tuossa Porvoon esimerkkitapauksessa hyvin, että jossakin tapauksessa tarvitsee olla melkein niin kuin kaksi eri karttaversiota, että on se yleinen versio, mitä voi käyttää niin kuin aina, missä ei ole ne tavallaan tämmöiset sisäpihat sallittuja, ja sitten on se kisaversio tiettyyn kilpailuun, tiettyyn päivään saatu luvat. Se on vähän ongelma kans tämä, että jos meillä on hyvä sprinttikilpailu, missä käydään tiukasti jossain taloyhtiöiden sisäpiholla kääntymässä, niin eihän semmoista karttaa voi käyttää edes seuraavana päivänä harjoittelussa, koska se lupa on vaan pyydetty sille yhdelle tapahtumalle. Että varovaisia tämmöisessä. Juuri näin. Tuolla oli kysymys siitä, että onko niin kuin yleisesti mietitty näiden kartanpiirtosovelluksien kilpailuttamista tai avoimen lähdekoodin tuotteiden tukemista, niin minulla ei ainakaan ole tiedossa, onko Pasillakaan tällaista tiedossa, että olisi ollut keskustelu. No ei tästä, mutta nythän näyttää siltä, että näitä ilmaisohjelmia
kartan piirtoon, kartoittamiseen ja myös ratamestarin puolelle, niin niitähän on tullut tulossa ja ne on erittäin hyviä. Hyviä, että se tavallaan kattaako se tämän Markon, Pitkäsen Markon kysymyksenkin oikeastaan. No varmaankin osittain. Tiedätään tämä vähän yleisemmällä tasolla, jos miettii tätä tematiikkaa, niin osaako Pasi sanoa, että mikä on ammattikartoittajien tilanne tällä hetkellä Suomessa, että ilmeisesti se keski-ikä ei ole ainakaan nyt laskemaan päin ollut viime vuosina, vaan pikemminkin meillä on varmaan ihan semmoista pitkiä, hyviä vanhan linjan kartoittajia, jotka jossain vaiheessa ehkä jäävät jopa eläkkeellekin, että miltä se tulevaisuus näyttää. Ja sitten taas toisaalta, että kuinka iso tarve on uusille ammattikartoittajille. Jos me nyt tavoitellaan, että kuntienkin karttarahat lähtee kasvuun, niin onko meillä sitten kartoittaja tällä hetkellä vai pitäisikö siihen miettiä jotain koulutusta? Niin, nykyisistä tämmöisistä tosiammattilaisista, mitkä kykenee tekemään suuren SM-kisakartan tai Jukolan viestin kartan tai jonkun suunnistusviikon, niin 10 vuoden päästä niistä kyllä suuri osa on eläkkeellä varmaan puolet nykyisistä, mutta uusia on jonkin verran tullut, mutta että se rahapuoli tässä nyt on se ongelma ollut, että voidaanko me nyt oikein hirveän niin kuin suuresti ja näkyvästi kannustaa alalle nykyisellä hintatasolla niin kuin ammatikseen tekeviä henkilöitä, niin ainakin minä tämän kanssa aika paljon painiskelen, multakin jonkin verran sitä kysytä, että olisiko tällä alalla töitä, niin se on pakko kuitenkin hyvin äkkiä sanoa nämä tämmöiset niin kuin sen palkkatason tosiasiat. Mutta no joo, mikä on kysymys, että riittääkö ammattikartan tekijöitä, niin hyvin moni on 5 vuoden sisällä jäämässä eläkkeelle. Joo. Tämä on kyllä sellainen yksi pullonkaula, että jos me tavoitellaan tuen kasvattamista lähivuosille, ja meillä on tällä hetkellä kymmenkunta ammattikartoittajaa, jotka muutaman vuoden päästä on pudonnut 5 lukumäärä, niin siinä on sellainen ristiriita, että kyllä tähän niin kuin pitäisi ehdottomasti pystyä kyllä kiinnittämään varmasti huomiota tähän asiaan. Niin mäkin kommentoin sen verran, että tämä on niin kuin rahakysymys, että kyllä meidän ammatti-ihmiselle pitää pystyä maksamaan ammattipalkka ja meidän lajiin pitää ne olosuhteet pystyä takaamaan niin, että siitä saa oikeasti elantonsa kohtuudella. Ei näistä miljonääriä tule eikä ne sen tyylisiä ihmisiä nämä kartoita, että ne ei miljonääriasemaa koskaan tavoittelekaan, mutta tämä on meille kyllä tärkeä kysymys. Mä sanoisin tuohon vielä, että meillä pitäisi olla niitä Jukolan tai MM-kisakartan tekijä, niin potentiaalisia vaihtoehtoja tämmöisessä maassa, niin meillä pitäisi olla niitä useita kymmeniä, eikä nyt niin kuin kourallinen, mistä me joudutaan miettimään, että kellä osaaminen ja kiinnostus ja kuka lähtee tällaiseen ison projektiin mukaan. Että kyllä me tarvitaan niin kuin rahallista volyymia ja tekijävolyymia lisää koko valtakuntaa. Tuossa meidän keskusteluruudussa kysytään näistä kartantekokoulutuksista näköjään pohja-aineistoasiasta, niin nimenomaan mitä tuossa Katajämää Arto on kysynyt ja Vapaamarkokin on vastannut, niin nimenomaan tämmöisiä on niillä OCAD-ohjelman jatkokursseilla opetettu. Lonka Eki on hyvin usein kouluttaja, ne Eki taittaa tänäkin iltana olla tässä kuulolla, niin just nämä pohja-aineistovalmistusasiat näillä kursseilla kyllä käydään läpi. Ja tuo on ehkä jatkokommenttina voi sanoa, mikä Arto tuonne nosti esiin, niin harkitaan tässä sitten Eki ja Pasi ja minä vaikka tämmöisen webinaarin mahdollisuuttakin tässä asiassa. Katsotaan, mikä tilanne on. Joo, ja se on hyvä, että Pasi ja me kaikki ollaan rehellisiä, mutta ei se hyvältä kuulosta tuo Pasinkaan kommentti siinä mielessä, että ei oikein voi kannustaa ketään alalle, kun palkkataso on niin huono ja epävarma tulevaisuudesta, että onko töitä. Totuus on, että töitähän olisi kyllä, mutta sitten, että löydetään se maksaja. Että kyllä tämä on niin semmoinen asia, mitä meidän pitää kyllä ihan oikeasti viedä systemaattisesti eteenpäin. Entä näyttäisi oikein muuta vaihtoehtoa. Tähän niin kuin uhkaa myös suunnistuksen tulevaisuutta, että jos meillä ei ole ammattitaitoisia kartoittajia. Kyllä niillä sitten, kun on oikein hyviä menestyviä tähtiä, lainausmerkeissä menestyviä, en tarkoita ehkä välttämättä taloudellisesti, niin kyllä kysyntää on ihan ulkomaita myöten sitten ollut myös suomalaisillakin kartoittajilla. Että
että mielellään tähän nyt kiinnitetään huomiota ja koitetaan keksiä ratkaisuja. Tämä illan keskustelun kuuntelijoista varmaan kaikille se on niin kuin selvääkin, että se suunnistuskartoittajan työ ja ammatti, niin jollain tavalla se on semmoinen niin kuin elämäntapa ammatti ja siinä yhdistyy se harrastus, niin sitä kautta se on mahdollista niin kuin myös ammattina tehdä ja tiedän, että nämä sanotaan vaikka niin kuin Suomen 10 kovinta eniten tekevää suunnistuskartta-ammattilaista, niin kaikille se on jollain tavalla se elämäntapa ja pääsevät varmaan ihan niin kuin kohtuulliselle palakalle korvauksellekin siinä, mutta että jos sitä vaan niin kuin työnä ajattelisi ja kaikki työtuntinsa laskisi, niin silloin se ei toimi. Mutta monelle se on niin kuin hyvä vaihtoehto, että siinä saa yhdistää tämmöisen harrastuksen työn elämäntavan. Että ei nyt niin kuin liikaa pelotella työn vaikeudella tai palkkatasolla. Toki nykytekniikka, laserkeilaus, erilaiset GPS-laitteet, maastotabletit, niin se on tietyllä tavalla tuonut helpommaksi ehkä teknisesti sen työn. Ei se sitä metsässä kävelyä poista, eikä työmäärää, työtunteja ehkä vähennä, mutta että se on niin kuin useammalle mahdollista. Ei tarvitse niin sitä äärimmäistä suunnistustaitoa, mitä nämä takavuosien Jukola kartoittajat on ollut. Joo, kiitos Pasi ja kiitos myös kommentoijille tässä vaiheessa. Se on hyvä, että tulee sitä palautetta sinne kommenttikenttään ja niihin mielellään sitten vastaillaan. Kun me mennään tätä ohjelmaa eteenpäin, niin tässä on otsikkona ja ollaan loppupuolella tässä, niin jatkotoimia ja edunvalvontamateriaalin laatimista. Ottaako UPI tästä aloitetta? Tässä on nyt muutamia sinun tekstiä. Mä voin jatkaa tästä. Nyt ensinnäkin haluan korostaa sitä, että nyt täällä liiton päässä ollaan avoimia kaikille ideoille. Että tässä on sellainen projekti mun mielestä nyt pantu liikkeelle, joka tarvii tällaista parviälyä ja me tarvitaan niin kuin tähän, jotta me saadaan tämä läpi Suomen menemään tämä koko projekti, niin me tarvitaan teitä kaikkia. Että kukaan ei sillä tavalla nyt siellä toisessa päässä suhtautuisi, että täältä annetaan vain valmiit eväät ja niillä mennään eteenpäin. Tämä on senkin vuoksi tärkeää, että meillä ei varmasti ole, tai mä ainakin itse ajattelen näin, että meillä ei ole sellaista yhtä ja varmaa sapluunaa, joka kaikissa Suomen alueilla ja kaikissa kunnissa toimisi. Että on erilaisia kuntia, erilaisia poliittisia rakenteita, erilaisia kulttuuria ja käytäntöjä, joissa on jo valmiit pohjat ja siihen pitää niin kuin soveltaa näitä mitä täältä nyt yritetään sanoa ja kertoa porukalla. Mutta jostakinhan on aina aloitettava, ei mikään projekti lähde liikkeelle, jos ei lähde liikkeelle konkreettisesti. Ja mä oon itse niin kuin ajatellut tällaisia teemoja, mistä voisi hyvä aloittaa, että nyt kun meillä on tämä iso kuva vähän teille kaikille piirretty tässä tänä iltana aikaisemmin, mitkä rahat liikkuu missäkin hallinnossa, niin jokainen lähtisi itse analysoimaan sitä omaa kuntaa, omaa alueen panostusta suunnistuskarttoihin. Sitä voisi verrata sitten muihin lajeihin. Otan nyt vaikka esimerkkinä tämä hiihtolatujen ylläpitäminen. Niin kauan kuin meillä Suomessa vielä lunta on, niin meillä on Suomessa vuosikymmenten aikana tullut tällainen kulttuuri itsestäänselvyytenä, että kunnat ylläpitää näitä hiihtolatuja. Ja tämä ei missään tapauksessa niin kuin maailmalla näissä lumisissakaan maissa ole mikään itsestäänselvyys, että tämä on veronmaksajien ylläpitämään nämä hiihtoladut. Tätä voi verrata siihen kustannuserään hyvin tätä meidän karttaprojektia ja kuntien karttarahoja, ja mä veikkaan, että toinen, mikä voi hakea sieltä vaikka kenttämestareiden palkkoja ja niiden kustannuksia, niin me aina tullaan siihen lopputulokseen, että suunnistuskartta on Suomen edullisin liikuntapaikka. Mä oon aivan varma tästä, ja mä oon kuullut tämän jo pikkupoikana Pentti Hassiselta Joensuussa, joka on Grand Old-kartantekijä, ja hän aina hoki tätä asiaa. Tämä ei ole mikään uusi keksintö,
mutta nyt meidän pitää vaan uskaltaa tämä asia kertoa ääneen ja monistaa nämä meidän hyvät ajatukset sinne kuntapäättäjille. No, ylläpitokustannuksiin vertaaminen on kansan minusta erittäin hedelmällistä, koska varsinkin nämä kaikki sisäliikuntapaikat, niin niitä lämmitetään tai niitä jäädytetään ja niiden kustannukset nousee sitä kautta niin kuin ihan eri sfääreihin kuin mitä meidän suunnistuskartta koskaan tulee olemaan. Ja mä oon itse ajatellut tätä lähtökohtaa myös niin, että jos löydätte sen oman kunnan karttapanostuksen tällä hetkellä, niin lähdette miettimään sitä sen tarpeen kautta, että mitä jos me saadaan 3-kertainen määrä rahaa käytettäväksi, mitä me sillä saadaan aikaiseksi. Tai sitten vielä vähän kunnianhimoisempi tavoite, niin kuin mä halusin, että jokainen meistä ajattelisi sillä tavalla, että jos me 10-kertaistetaan tämä meidän kunnan karttaraha, mitä me saadaan aikaiseksi tällä suunnistukselle tällä meidän omalla alueella. Ja mä luulen, että sieltä tulee hyvin nopeasti sellaisia ideoita, jotka lähtee sitten poikimaan eteenpäin ja jota pystytään kuntapäättäjille myymään. No, tässä on tänä iltana tästä Momentumista puhuttu. Tämä koko projekti taisi lähteä siitä liikkeelle, kun keväällä tuli tämä korona ja alettiin puhua, että nyt on suunnistuksen momentum. Ja sitten mäkin pysähdyin miettimään, että no mikä se momentum sitten loppujen lopuksi on. Ja kun nämä omatoimirastit lähti liikkeelle sitten voimalla ja näin, niin mä ajattelin silloin, että nyt on oikea aika tälle projektille. Nyt tälle on otollinen maaperä kertoa, että me on pystytty tässä korona-aikana ihmisiä palvelemaan, saamaan ymmärrystä tälle, ja on hyvin todennäköistä, että ensi vuosi tulee jollakin tavalla tämä korona rajoittamaan kaikennäköistä joukkoliikkumista ja muuta, ja eikä me voida olla varmoja siitäkään, että tämmöiset pandemiat olisi kertaluontoisia tapahtumia, vaan tulevaisuudessa näitä voi tulla lisääkin, ja meillä on siihen lääke ja vastaus lajina. Jos tätä upia vähän sparraa vierestä, niin kun vierekkäin istutaan, niin kyllähän tämä suunnistuksen maine on kasvanut tänä vuonna kyllä tosi paljon positiivisesti, että golf ja suunnistus on niitä voittajalajeja ollut julkisuudessa, jotka on saanut paljon hyvää aikaiseksi, niin kyllä meidän tätä kannattaa nyt yhdessä viedä eteenpäin ehdottomasti. Et nyt on niinku hedelmällinen maaperä monessa päättäjässä tälle meidän asialle. Näin on. Ja sitten kun jatketaan tätä kuntatematiikkaa, niin kyllähän se kuntademokratia loppupeleissä edelleenkin hoidetaan puolueiden kautta. Niin kuin tuossa Mika alussa kertoi, niin tämä on ollut paljon enemmän politisoitunutta 70- ja vielä 80-luvullakin tämä kaikki liikuntapaikkarakentaminen, mutta ei se perusrakenne ole tietenkään muuttunut mihinkään siitä, että puolueiden kautta tätä vaikuttamistyötä tehdään. Ja meillä on itse asiassa, kun mä olen sitä miettinyt ja seurannut, meillä on tietysti tuolla Arkadianmäellä on paljon suunnistajia, kansanedustajia, oma Jukolan joukkuekin, mutta meillä on myös kunnissa tosi paljon minun mielestä kunnan hallinnossa, siis virkamiehinä, mutta myös sitten kuntavaltuutettuina, paljon sellaisia ihmisiä, jotka harrastaa suunnistusta aktiivisesti ja eri puolueista. Tämä on minusta niin kuin, että tämä ei ole mitään puoluepoliittista peliä ja me ei olla minkään yhden puolueen ajamassa minkään yhden puolueen imagoa tai asemaa. Me ollaan urheilu- tai suunnistuspuoluetta nyt edustamassa tässä asiassa ja minusta sillekin on ihan hyvä pohja ja ymmärrys. Vielä tästä imagosta, josta Mika tuossa puhui, niin mä olen itse tässä miettinyt, kun minäkin silloin 70-luvulla aloitin suunnistuksen, niin kyllä se imago oli vähän erilainen kuin mitä se on nyt. Että kyllä nyt herrat ja narrit suunnistaa ja nyt ei tarvitse kyllä hävetä missään kinkeripiireissä, että on aktiivisuunnistaja. Kyllä tämä ilmapiiri myös on niin kuin meille ihmisinä ja lajiharrastajina niin muuttunut erittäin otolliseksi. Se ei ole täällä europuolella vaan valitettavasti kyllä näkynyt millään tavalla. Ja imagolla monta kertaa myös sitten saadaan hyvää aikaiseksi ja se pitäisi tässä myös meidän pystyä hyödyntämään.
Sitten mä olen laittanut tähän yhden viivan rakennamalle kuntalaisten hyvinvointia ja totta kai aina sitten, kun lähdetään jotakin tällaista projektia viemään eteenpäin, niin pitää sinne keskiöön laittaa se ihminen. Et mitä sille yksittäiselle kuntalaisille, sille ihmiselle me voidaan tarjota? Ei me pitkälle sillä pötkitä, että me lähdetään myymään tätä, että meille kuuluu isompi osuus jostakin veronmaksajien rahoista ja muusta, vaan meidän pitää lähteä siitä yksittäisestä ihmisestä liikkeelle ja lähteä sitä ajatusta viemään eteenpäin, että kuinka me saadaan kuntalaisille tarjottua lisää hyvinvointia meidän lajin kautta. No sitten en voinut olla jättämättä tätä viimeistä riviä pois tästä, koska kyllä se tosiasia on, että me suunnistajat ollaan liian vaatimattomia, ja vaatimattomuus ei tässä asiassa kyllä kaunista, että nyt vaan rohkeasti eteenpäin, ja tämä loppaaminen on myös sellaista lajia, että tässä tulee vastaiskuja, tulee semmoisia epäonnistumisia, pitää nousta vaan ylös uudestaan ja jatkaa sitä tarinan kertomista ja ideomista ja uutta eteenpäin, ja kyllä se sitten paistaa aurinko sinne suunnistajan risukasaankin. Mutta sitten jos vaihdat sitä sivua, niin mä oon laittanut tänne näitä eri vaikuttamisreittejä. Me on kuultu moneltakin taholta tässä viime vuosina, että koulujen kautta voi olla hyvää edetä. Ja mä en yritä tässä sanoa, niin kun, että nämä olisi missään järjestyksessä tässä nämä ranskalaiset viivat, eikä mikään näistä niin kun välttämättä toimi joka kunnassa. Mutta tällaisia reittejä meillä tietysti on joissakin kunnissa on erittäin hyviä liikuntatoimenjohtajia, jotka on lajille myönteisiä. Ne saattavat tarvita vain jonkun semmoisen otollisen maaperän, että ne uskaltaa mennä juuri suunnistuskartta-asiassa voimakkaammin eteenpäin. Sitten tietysti nämä normaalit kunnan päättävät elimet liikuntalautankalla lisäksi niin on kunnanhallitus ja yksittäiset valtuutetut. Nyt meillä tulee vaalit ensi keväänä, ja mä tietysti toivon, että paljon suunnistajia tulee ehdolle eri puolueista, että me päästään sisältäpäin vaikuttamaan näihin kuntatilanteisiin. Että jos teilläkin on siellä, ja mä uskonkin, että täällä on kuulijoissakin jo paljon kuntavaikuttajia, niin rohkeasti vaan lisää suunnistajia vaaleihin ehdolle, ja sitä kautta saadaan sinne ymmärrystä sisäänpäin eri kuntiin varmuudella. Ja tuossa on viimeisellä vielä, joka taisi jo tuossa sanoakin, että tämä loppaus on pitkäjänteistä työtä ja vastoinkäymisistä ei saa masentua. Tämä on hyvä pitää mielessä. Se on vähän niin kuin myyntityö yleensäkin, että 2-3 vastaiskua saattaa tulla ja sitten tärppää. Jos mennään vielä eteenpäin, niin tässä on kirjoittanut näitä omia ajatuksia tähän terveysvaikutukset, mitä suunnistuksella on. Kyllä se edelleenkin on niin, että jos verrataan näihin suosituihin muihin lajeihinkin, niin suunnistus on kuitenkin niitä harvoja lajeja, joista voi lähteä vaari ja lapsi yhdessä harrastamaan. Mutta ihan tässä viime aikoina, nyt tämä seuraava ranskalainen viime, jota mä halusin niin kuin korostetusti sanoa, että tämä on vähän niin kuin semmoista boksi ulkopuolelta ajattelua nyt. Mutta me varmaan kaikilla meillä on nyt joku tuttu tai sukulainen, joka alkaa kärsiä muistisairaudesta. Ja tästä on tulossa niin kuin merkittävä uusi kansantauti ihan tämän liian vähäisen liikkumisen ja muiden isojen tautien rinnalle. Ja mä oon 2 puheenvuoroa kuullut tässä lyhyellä ajalla nyt siitä, että kun meillä sanotaan näille muistisairauksen kynnyksellä oleville tai jo muistisairauksille, että pitäisi tehdä niitä sudokuja ja ristisanatehtäviä ja muita sellaisia. Olisiko meillä potentiaalia siihen, että liikunnan ja tällaisen aivotyön yhdistämisellä me voitaisiin antaa lääkettä myös tähän kansantauttiin? Mä oon kuullut 2 puheenvuoroa nyt tuoreelta ja toivoisin, että meillä löytyisi lajin parista kovan luokan geriatria, jotka pystyisi sanomaan, että onko tällä oikeasti kaikupohjaa, että me voitaisiin
näiden koulukarttojen hyödyntämisessä, niin muiden lähikarttojen hyödyntämisessä, niin ottaa myös tällainen näkökohta huomioon. Tähän ei tietenkään nyt tarkoita sitä, että me muistisairaita ihmisiä vietäisiin lamppupäässä nyt marraskuussa tuonne korpimaisemmin ja metsiin, että sitä se ei tarkoita, mutta se voi tarkoittaa esimerkiksi sitä, niin kuin tänä aamuna saattoi ehkä joku nähdä teistä tämmöistä kuppetoiminnasta, josta oli Maikkari aamu-tv:ssä, että tulee nuori vanhuksen kotiin ja kerran viikossa ihan seurustelemaan ja kertomaan tällaisista omista puoli ja toisin, pitämään seuraa yksinäiselle vanhukselle. Ja tässä voi olla sellainen meidänkin lajille sellainen uusi asia, että tulisi joku nuori suunnistaja, joka lähtisi lähiliikkumaan jonkun tällaisen muistisairaan tai muistisairautta pian potevan ihmisen kanssa. Ja tälle mä uskon, että tämän tyylisille rohkeille ajatuksille saataisiin paljon julkisuutta ja sitä kautta sitten myös ymmärrystä. No sitten mä oon laittanut tähän myös tämän kumppanuusmallien hyödyntämisen. Tällä mä lähinnä tarkoitan sitä, että kyllä tällaiselle kartta ja yritystoiminnan yhteistyölle on Suomessa aika pitkät perinteet ja kartoissa nähdään niitä mainoksia siellä kartan kyljessä. Ja jos me saataisiin tämä karttojen jakelutie kunnolla pelaamaan ja kuntoon, niin mä luulen, että meillä olisi mahdollista tähän saada jopa valtakunnallisia sponsoreita koko tälle karttaprojektille ja tämän jakelutien hyödyntämiselle, mutta tässäkin on puhutaan siitä, että nyt ideoita vaan, mitä saataisiin porukalla keksittyä, niin yritetään sitten viedä niitä käytäntöön. No sitten on tuo karttastrategia. Tämä tulee muutamista esimerkkeistä. Mä taisin mainitakin sen, että mä huomasin Rovaniemellä netistä ihan siellä oli minusta hieno karttastrategia tehty muistaakseni 5 vuodelle, että mitä karttoja minäkin vuonna tehdään. Ja tämä voisi olla yksi keino, jolla päästäisiin niin kuin tähän kuntavaikuttamiseen sisälle, että vietäisiin konkreettisen esitys pitempiaikaisesti jollekin 5 vuodelle jokaiseen Suomen kuntaan ja tätä kautta saataisiin niin kuin tämä meidän asia kertaluotosta käyntiä tai hyödyntämistä pitempiaikaiseksi. No sitten on vähän tällaisia yleisiä sloganeita. Mulla tässä kartan elinkaari on kestävä, sosiaalisesti ja ekologisesti toimiva. Maailma on muuttunut ihan dramaattisesti viimeisen 5 vuoden aikana tämä ilmastonmuutoksen ajattelun myötä. Muun muassa moni urheilulaji on ihan kiipelissä. Puhutaan nyt moottoriurheilut, sitten nämä lumiurheilut. Ja kyllä mun täytyy sanoa, että ei nämä jäähallien viilentämiset ja hiihtoputket ja muutkään, niin ei ne tähän ilmastonmuutosajatteluun oikein tahdon millään sopia. Että kyllä meillä tässäkin asiassa on niin kuin todella, todella vahva momentumi mennä eteenpäin ja saada ymmärrystä. Tämä jakelutieasia on sellainen, jota on syytä kyllä korostaa, koska jos olisin kuntapäättäjä ja mulle tulisi sitten joku puhumaan, että nyt sun pitäisi antaa 3-kertainen määrä tätä määrärahoja tähän karttahommaan, niin kyllä mä ensimmäisenä sitten kysyisin, että kuinka ne minun kuntalaiset sen teidän kartan sitten saa ja pääsevät sitä käyttämään hyödyksi. Että meillä on minusta tässä paljon parannettavaa. Meidän pitäisi päästä tähän digiaikaan. Karttojen saatavuutta pitäisi karttapankkien tai jonkun muun kautta, niin aika pikaisesti saada niin kuin parannettuun. Ja meillä on nyt jo hyviä esimerkkejä tullut tänä vuonna, mitä se voisi olla. Kuinka me saadaanko me joku valtakunnallinen karttapankki vai alueellinen, seurakohtainen, miten tässä me tässä päästäisiin eteenpäin. Mutta tässä on kovasti parannettavaa. Ei se voi olla niin, että ne kartat lymyää siellä jossakin seuran varaston peränurkassa ja on sitten mahdollisesti jossakin yksi puhelinnumero saatavilla ja siihen vastataan ja kartta toimitetaan sitten jollakin viikon viiveellä. Että kyllä meidän kaikkien pitää tässä asiassa ottaa niin kuin ihan ryhtiliike ja alkaa miettimään, että jos me pyydetään lisää rahaa, niin miten me saadaan se kartta sen suunnistajan käteen myös sitten mahdollisimman helposti ja tehokkaasti.
No, karttojen koulutuksesta on tuossa jo puhuttu, mutta ei tätä voi niin kuin jättää huomiota näitä nuoria ja naisia. Ja mä oon jutellut tänä kesänä monenkin näiden kovien ammattikartoittajien kanssa, ja he sanovat, että kyllä näitä tietokoneen ääressä karttoja nakertavia nuoria on kohtuu helppo vielä saada, mutta sitten niitä vaativia maastokartoitustyötä tekeviä, niin se on huomattavasti haasteellisempaa. Ja sitten kyllä meillä tässä asiassa niin kuin naisten poissaolo, siis se on ihan häkellyttävää, että miksi meillä ei ole naiskartoittajia oikeastaan lainkaan koko valtakunnassa. Että kyllä meillä siinäkin, ja lähtökohtaisesti mä niin kuin sanoisin, että tämä asia, jos minun niin kuin lähtökohtaisesti ajattelin niin, että tämä pitäisi sopia naisille tällainen kartan valmistaminen ja tekeminen ja siinä vaadittava tarkkuus. Sitten mä oon ottanut tuohon yhden lauseen, joka joku mulle kertoi, en enää muista kukaan, mutta meillä on paljon ihmisiä, jotka haaveilevat kirjoittavansa joskus kirjan, mutta minusta meidän pitäisi ajatella niin, että suunnistuskartan tekeminen on siihen verrattava teos, että ne on taideteoksia ja niistä jokaisen tekijä, joka on päässyt osallistumaan, niin pitäisi olla ylpeä ja jopa mä ajattelen näin, että nämä huippukartoittajat, ne on meidän aikamme tai meidän lajimme, olisi ehkä parempi tuossa olla meidän lajimme rocktähtiä, että kyllä meidän pitää heidän arvostusta myös kaikilla keinoin saada kohotettu. Ei heille rocktähden palkkaa ehkä pysty lupaamaan koskaan, mutta arvostuksen kautta me saadaan sinne myös ihmisiä kiinnostumaan ja jatkamaan niissä tehtävissä, mutta jos me niin kuin vähätellään vähäkin näitä kartantekijöitä ja siihen innostujia, niin kyllä se väki vähenee vielä nopeammalla vauhdilla, mitä nämä uhkakuvat tässä on sanottu ääneen. Tämmöisiä ajatuksia. Joo, kiitos. Ja sinne on tullut niitä kommentteja sitten samalla kommenttikenttään. Nyt me voidaan tässä kaikki täällä ottaa osa ainakin täällä meidän kolmikko, joka on paikan päällä, niin osaa tähän keskusteluun, mutta tämä on oikeastaan viimeinen dia, mikä minulla on tässä esityksessä jäljellä, eli edunvalvonta, materiaalin laatiminen. Mielellään tehdään asioita ja töitä täällä liiton päässä, mutta tarvitaan myös ehkä apua ja palautetta siihen, että mitä meiltä odotetaan. Tuossa aikaisemmin joku kysyi, että mikä on liiton rooli karttarahojen kasvussa, että tuleeko meitä loppausta politiikan ylätasolla. Eihän se lainkaan huono asia ole jos vaan niin kuin löydetään se näkökulma, että mikä se politiikan ylätaso tässä on. Tässä on kuitenkin hyvä muistaa se, että kun se 750 miljoonaa on niissä kunnissa, se kuntien osuus siitä liikuntapaikkarakentamisesta, niin sinne meidän pitäisi päästä kiinni. Ja se ei nyt ehkä politiikan ylätasolla tapahdu se päätöksenteko. Itselle tuli mieleen, en osaa nyt edes sanoa, että mikä on Kuntaliiton rooli näissä asioissa, että ehkä se Kuntaliitto voisi olla sellainen loppauksen kohde, että mitä liitto pystyisi hoitaa omalla toiminnallaan eteenpäin, ehkä niin kuin allekirjoittanut esimerkiksi, että sitä kautta pystyisi ainakin viemään viestiä sitten kuntien suuntaan. Että se on ehdottomasti varmaan yksi sellainen asia. Sitten tuolla kysytään, että miksi liiton pitäisi hyötyä siitä, että valtio jakaa karttarahaa, niin kyllä mä nyt jotenkin miettisin, että kun se kuntien osuus on 750 miljoonaa, ja se valtion osuus liikuntapaikkarakentamisessa on tällä hetkellä 150, mutta kun se on sitä veikkausvoittovaraa ja rahoja, ja ne vähenee jatkossa, niin ei siihen supistuva, ei siitä ole niin kuin jaettavaa varmaan jatkossa. Ja eihän me enää tänä päivänä saada mitään kartta-avustusta, vaan liittokin saa OKM:n yleisavustuksen, josta me ollaan sitten jyvitetty osa karttarahaksi. Että meillä ei tule mitään korvamerkittyä karttarahaa, niin se isompi mahdollisuus on ehdottomasti näissä kuntien päätöksenteossa, niin kyllä sinne nyt kannattaa sitä yhdessä tätä lähteä työtä tekemään. Voi tuon Saarisen kysymyksen vastata. Vastaan vaan pois. Niin, Samuli Saarinen on tuolla kysynyt, että miten länsinaapurissa on malli tuon
että kartta saadaan rekisteriä. Siellä on tämä karttapankki Ruotsissa, voitte käydä tutustumassa, siitä me voidaan panna vaikka sivut. Mä kävin katsoa tässä kesäaikana ja löysin ihan mielenkiintoisia siis maita, joissa ollaan paljon, paljon meitä Suomea edellä. Siis mennään vaikka joku Puola tai Tsekki ja Ruotsi, niin niillä on tällaiset karttapankit, jossa tuota karttoja saadaan helposti ulos. En nyt lähde tässä sanomaan, että miten se maksutapa kaikissa tapahtuu, mutta kyllä tämä kartta käteen ajattelutapa, niin tässä meillä on kyllä paljon parannettavaa, se on sanottava. Sitten tuossa kysyttiin, että mitä se liitto voisi tehdä, niin nämä kaksi pallukkaa tuossa ylhäällä kuvassa, niin näitä me olemme ajatelleet, että mikä meidän velvollisuus ja on seuroja auttaa tässä, niin on keväällä tulossa kuntavaalit ja kyllä se nyt olisi tärkeää, että kun meillä on 330 jäsenseuraa, että meidän seuralla olisi mahdollista saada liiton tekemään materiaalia, missä kerrotaan siitä, että mikä on suunnistuskartta liikuntapaikkana ja mitä hyviä ominaisuuksia tähän liittyy ja mikä on tämä tulevaisuus, niin me tehdään tämän tyyppinen materiaali talven aikana. Ja mielellään tähän otetaan sitten palautettakin, kun päästään sen kanssa eteenpäin ja sovitaan se työnjako, että miten me täällä tehdään. Nykypäivänä on ollut tosi hyvä, että on erilaista videomateriaalia ja tämmöistä liikkuvaa kuvaa ja siitäkin meillä on ajatukset, että me tehdään mielellään videomateriaalia käyttöön, seurojen käyttöön, mutta sitä ei nyt pysty sitten talven aikana tekemään, että siinä pitää odottaa, että tulee kesä ja vihreä ja lumeton metsä, että silloin me pystytään tekemään tuommoinen videomateriaali ja siinä nyt itse olen ajatellut, että kesäkuun loppuun mennessä olisi semmoinen hyvä aineisto kasassa ja näistä kahdesta tulisi sitten seuralle tämmöistä hyvää materiaalia. Tosiaan tämä on meillä tavoite, että me tehdään tätä materiaalia ja se on ennen kaikkea kuntapäättäjille, mutta toimii varmaan myös sitten maanomistajien suuntaan, että myös siitä on tullut seuralta palautetta, että olisiko liitolla jotain materiaalia, miten voidaan perustella tätä suunnistusmaaston käyttöä maanomistajien suuntaan, jos heillä on epäilyksiä meidän luontoarvojen asioista, että aiheutetaanko jotain harmia sille puolelle. Näin. Ja sitten tästä karttojen saatavuudesta nyt äsken jo keskusteltiin, että se on meillä myös semmoinen asia, että jos ja kun kuntien kartta-avustukset saadaan kasvuun, niin aivan varmasti siinä on tilanne myös, että nämä kartat pitää olla aikaisempaa paremmin saatavilla kuntalaisille. Tässä on ja tuossa nyt oli jo tekstikentissäkin oli äsken, että on esimerkkejä muista maista ja meilläkin on mahdollista kehittää karttarekisteriä tähän suuntaan ilmeisesti. Mut tässä olisi mun anti tässä vaiheessa, että nyt mielellään, jos tulee kommentteja niin otetaan vastaan. Ja koska me ollaan nyt tässä aika lailla loppupuolella tätä agendaa, niin eikö sallita ihan suusanallisekin kommentit, jos joku haluaa kommentoida. Vaikka sanottiin aluksi, että kaikki kommentit ainoastaan tekstinä, niin sana on ehkä tähän vielä hetkeksi vapaa, jos haluaa antaa palautetta meidän suuntaan tai evästystä. Ja ennen kuin ainakin kukaan mitään kommentoi lisää, niin sanon vielä sen, että kun tämmöinen aineisto meiltä valmistuu talven aikana, niin ehdottomasti, jos tuntuu siltä, että tämmöiset webinaarit on hyviä tapoja viedä asiaa eteenpäin, niin semmoisen valmiin materiaalin pohjalta kannattaisi ehkä pitää myös oma pieni webinaarinsa jossain vaiheessa talven aikana. Pasi, ole hyvä, jos oli asiaa. Herro vaan. Joo, ehkä semmoinen lyhyt kommentti, kun tuolla kuntapuolella nyt itse töitä tekee ja näkee niitä eri lajien ja eri seurojen lähestymisiä erilaisissa raha-asioissa kuntaan, niin
niin ainakin välttäisin sitä vastakkainasettelua, että miksi suunnistus ei saa mitään, kun yleisurheilijat saa sitä ja jäähalli maksaa sitä ja tätä, että enemmän ehkä niin päin, että hei, että meillä on tämmöinen laji, me voidaan tarjota kuntalaisille sitä ja tätä ja tota, että lähettekö mukaan tekemään, niin ainakin meillä se on paljon hedelmällisempää niin päin kuin se vastakkainasettelu. Kyllä. Joo, tai just näin. Se oli vähän kuin mekin tässä meidän strategiaa tehtiin viime vaiheessa, niin Torniaisenari muistutti hyvin liiton hallituksen jäsenen, että koitetaan nyt pitää mielessä, että suunnistus on kuitenkin iloinen asia ja positiivinen asia, että ei tätä nyt kannata ottaryhmyssä tehdä. Niin tämäkin on just mitä Pasi sanoi, että se näkökulma pitää olla sellainen, että ehkä tämä meidän sisäiseen käyttöön tämä vertailtavuus, että me ymmärretään, että niillä on tässä kyllä ihan voitettavaa, kunhan ollaan vain rohkeasti liikkeellä. Lämmin kiitos kaikille osallistujille ja jatketaan tästä yhteistä työtä eteenpäin. Ja palautetta tosiaan saa ottaa meidän liiton ihmisille kyllä kertoo, että jos tulee tämän aihepiirin jälkikäteenkin positiivista tai kriittistä, niin mielellään pistäkää viestiä. Hyvää illanjatkoa. Hyvää illanjatkoa ja kiitos kaikille. No niin, moi moi.